Seuramme toiminta lähtenyt räväkästi käyntiin ja olemme tarttuneet toimeen ratkaistaksemme kaikkien aikojen ajankohtaisimman ongelman, eli ajan arvoituksen. Kaikki filosofiaa harrastavat tuntevat Augustinuksen kannanoton asiassa, joten en toista sitä ajan säästämiseksi. Sen sijaan haastamme itsensä kirkkoisän kysymällä, mitä aika on. Kiitän Esa Soinia, jolla on suurin vaikutus ja vastuu tämän tilaisuuden synnystä, ja luovutan hänelle kohta puheenjohtajuuden tätä tilaisuutta varten. Ja mainitsen vain lyhyesti, että Esa puhuu aiheesta, mitä aika on, tietääkö kukaan. Juha Himanka puhuu aiheesta totuusajasta. Ja sitten on Matias Lauvov nykyhetki eternalismissa. Ja neljäntenä ajan kulun selittäminen. Esa selittää, miten tilaisuus kulkee. Ole hyvä. Arvoisat luonnonfilosofian ystävät, tervetuloa tähän seuran teemailtaan ajan arvoitus, joka pidetään täällä nyt, ja meillä on aikaa tasan 3 tuntia. Aika alkaa nyt. Arvoitus. Useat meistä ovat kiinnostuneita arvoituksesta ja niiden ratkaisemisesta. Ja tässä on seuraava esimerkki. John Ronald Reuel Tolkienin kirjassa Hobbitti, niin Bilbo Hobbitti löytää mahtisormuksen, joka on kuulunut tuolle Klonkulle, ja Klonkku haluaa sen takaisin ja haastaa Bilbon arvoituksen ratkaisemisen. Jos Bilbo häviää sen, niin Klonkku syö hänet. Se on aika dramaattinen tämmöinen. Klonkku kysyy häneltä, tämä kaiken hävittää, ei eläintä, puuta, kukkaa eloon jää. Se raudan teräksen tuhoaa, kivipaadetkin soraksi hajottaa. Se murskaa kaupungit kuninkainen ja sortaa vuoret kuin tuulilaineen. No, Bilbo tätä ei tiedä, tätä asiaa, mutta hän on siinä mielessä onnekas, että hän rupeaa sanoa, aikaa, time, more time. Mikä on oikea vastaus, ja hän välttyy syömiseltä. Bilbolla oli yksi ominaisuus, joka on nykyään tieteessä ehkä noussut uudestaan esiin, on sellainen kuin serendipiteetti. Ja ajan arvotus ratkaisut ehdottomasti tarvitsemme tätä serendipiteettiä. Se on kyky tehdä sattuman ohjaamana odottamattomia löytöjä, eli onni suosii rohkeaa tyylisesti. Tässä teemaillassa niin meillä on tosiaankin, niin kuin puheenjohtaja totesi, niin meillä on 4 esitystä. Itse aloitan tämän, ja noin 50 minuutin esityksellä, mitä aikaa on, tietää kukaan. Sen jälkeen tosiaan Juha Himanka puhuu 25 minuuttia, sen jälkeen on kahvitauko. Ja siinä vaiheessa me ehdotan, että me parhaamme mukaan toimitaan nopeasti ja haetaan vaikka ne tänne ja jatketaan sitten niin nopeasti kuin mahdollista, koska meillä on vielä paljon ohjelmaa, että meidän aika on tosiaan kortilla tässä tilaisuudessa. Tuossa noin käytiin läpi, mutta noin varttia yli 7 meidän pitäisi päästä sitten tähän kiinnostavan kommenttiin ja keskustelun yleisen kysymyksin pariin. Tilaisuus päättyy ehdottomasti 19.45, koska se on tämän talon säännöt. Meillä on tässä esiintymässä 3 filosofia ja 1 insinööri allekirjoittanut. Vaikka en ole koskaan kokenut itseäni mitenkään insinööriksi, olen toki opiskellut Helsingin teknisen korkeakoulun, eli Aalto-yliopiston tekninen fysiikaosastolla, mutta en ole minkäänlainen fyysikko, olen teknisen matematiikan linjalla ja elämänurani on tehnyt liikkeenjohtajana terveydenhuollon tietotekniikan parissa. Eli mä voin kutsua itseni ihan hyvällä omalla itseni amatööriksi näiden ammattilaisten joukossa. No, siirrytään tähän varsinaisen teeman, eli mitä aika on, tietääkö kukaan? Esityksen sisältö, ensin juoksen läpi kaikkien hyvin tuntemat asiat, että mitä käsityksiä on esitetty ajasta, sitten muutamia mitä käsityksiä ajasta, sitten muutamia kysymyksiä ajasta, onko ajalla alku ja loppu, voiko ajassa matkustaa, miksi muistamme menneisyyden, mutta emme tulevaisuuden. Sitten siirrymme ajan luonteen
tutkimiseen muutamalla esimerkillä. Ja lopuksi pyrimme vastaamaan kysymykseen, mitä aika oikein on. Eli esitän henkilökohtaisen käsityksen siitä, mitä aika on. Ajasta poistuneiden käsityksiä ajasta. Eli tässä on entisten viisaiden kokous käynyt. Herakleitos, joka myös tunnetaan nimeltä Herakleitos hämärä, hän totesi, että kaikki on perheen tulesta ja tuleen ne palaavat. Kaikki muuttuu eikä mikään pysy paikallaan, et voi astua samaan virtaan kahdesti, kaikki virtaa pantarei. Tosin on kyseenalaistettu tämä, että sanoiko hän tosiaan näin, mutta hänen niminsä ainakin pantu tämmöiset aikaan muutokseen liittyvät asiat. Hänen aikalaisensa oli aivan eri mieltä. Parmenides Elealainen, joka eli 515-445 ennen ajanlaskun alkua, hän totesi, että mikään ei muutu. On vain pysyvä ykseys, muutos on vain aistiharhaa. Mitään ei synny tyhjästä, kaikki oleva on aina ollut. Se oli hänen filosofinen lausuntonsa tästä asiasta. Tämä oli luonnonfilosofia. Sitten Platon, joka teki synteesi oikeastaan näiden kahden edellisen ajatuksen siltä, että meillä on todellisuus, ideamaailma, joka on ikuinen ja ajaton. Kaikki muutos on näennäistä, muutosta kuitenkin on. Ja aika on liikkua kuva ikuisuuden liikkumattomuudesta. Aika hienosti sanottu. Hänen seuraajansa, joka pettyneenä opettajansa, kun ei tullut valituksi akatemian johtajaksi, niin oli sitten tähän vähän eri mieltä. Ja Aristoteles totesi, että aika on muutoksen mitta. Jos mikään ei muutu, aikaa ei ole. Tämä on minusta aika hyvin syvästi sanottu, että kyllä mä näistä ehkä Aristoteleen totesi, että se on ehkä käytännönläheisin asia tästä antiikista. Sitten on tämä, ja sitten on huomattava, että tuohon aikaan, niin kuin ehkä nyttenkin, niin filosofit ottivat täysin päinvastaisen kantaa kuin hänen opettajansa tai hänen edeltäjänsä tai hänen aikalaisensa. Eli tuntui siltä, että se oli melkein kiusantekoa kiistää tämä. Kreikasta oli kovia kiistelijöitä. Samahan tietysti on meidän päivin saakka ja nimenomaan myöskin tuolta valistuksen ajalta. Kirkkossa Augustinus, tuossa viitattiin häneen, ja hänkin sanoi minusta hienosti, että menneisyys, nykyisyys ja tulevan nykyisyys. Menneen nykyisyys on muisti, nykyisen nykyisyys havainto ja tulevan näköisyys on odotus. Hän on sanonut paljon muutakin ajasta, mutta niin kuin puheenjohtaja totesi, niin kaikki tuntee nämä asiat. No sitten Aristoteellinen käsitys fysiikasta ja yleensä maailmankuvasta säilyi pitkään, yli 1500 vuotta, kunnes se rupesi murtumaan tuossa 1500-luvun alkupuolella ja 1500-luvulla. Ja niin siinä tietysti Copernicus, Kepler, Galilei ja René Descartes oli niin kuin näitä, jotka toivat tätä uutta maailmankuvaa esille, ja koko maailmankuva muuttui aurinkokeskeiseksi, ja siihen tuli matematiikkaakin mukaan siinä vaiheessa. Nämä tekijät kuitenkin poistivat seuraavalle isolle hahmolle tässä ajan käsittelyssä Newtonille. Newton totesi, että absoluuttinen avaruus ja aika ovat toistaan riippumattomia objektiivisen todellisuuden aspekteja. Absoluuttinen tosi ja matemaattinen aika kuluu tasaisesti riippumatta mistään ulkoista. Suhteellinen näennäinen yleinen aika on jonkinlainen havaittava ja ulkoinen liikkeeseen perustuva keston mitta, jota yleisesti käytetään todellisen ajan sijasta. Tämä ajatus lähenee mun mielestä aika tavalla Platonin ajatusta, tämä Newtonin. Newtonhan oli hyvin ehkä inhottavakin kaveri, hän joutui riitoihin melkein kaikkien kanssa. Robert Hooke väitti, että hän oikeastaan keksi painovoiman idean ja Newton varasti sen, mutta kaikkein kuuluisin on tietysti tämä Newtonin riita siitä, kuka keksi differentiaali- ja integraalilaskennan Leibnizin kanssa. Ja Newtonhan käytti hirveästi aikaa alkemiankin parissa. Robert Hooken kanssa hän oli myöskin näistä hänen matemaattisista totuuksistaan, matemaattisista laistaan keskustella siinä vaiheessa. Newton sanoi, että hän näkee pitemmälle, koska hän on seisoo jättiläisten harteilla. Tämän lausunnonkin Newton varasti itse asiassa Bernard Clairvauxlaisilta, mutta hän oli siinä mielessä inhottava, kun hän kiisteli Robert Hooken kanssa. Robert Hooke oli hyvin pienikokoinen mies, ja Newton oli taas paljon pitempi, että hän niin pilkkasi sillä lausunnollaan hyvin paljon tätä Hookia. Mutta Newton oli ehdottomasti auktoriteetti, ja hänen maailmankuvansa säilyi kyllä niin parisataa vuotta tuon jälkeen voimassa, ja oli ehdottomasti hieno inhimillinen saavutus. Nyt hän ei mielellään julkaissut mitään, koska hänen mielestään se, mitä hän keksi, oli hänen ja Jumalan välisiä salaisuuksia, ja niitä ei se vasta kun heitä painostettiin julkaisemaan, silloin hän sitä ei rupesi julkaisemaan. No,
Newton ehkä kuuluisin kiistakumppani oli sitten Gottfried Leibniz, saksalainen multitalentti, moninero, joka totesi ihan päinvastoin kuin Newton, että avaruus ja aika ja avaruus ovat suhteellisia, niin riippuvat tapahtumista. Absoluuttista aikaa ja avaruutta ei ole. Hän lähenee taas Aristotelesta. Ja Newton ja Leibniz kiisteli siitä, kuka oli keksinyt tuon differentiaali- ja integraalilaskennan. Totuus lienee se, että he keksittiin toistaan riippumatta, mutta se johti sellaiseen tilanteeseen, että jos Newton olisi väittänyt, että kuu on tehty juustosta, niin Leibniz olisi varmasti sanonut, että eikä ole, se on appelsiini, ja todistanut filosofisesti sen, että miksi se on appelsiini. Että ne oli niin vastakkaisia. Sitten siitä alkoi olla vähän tällaista maaotteluhenkeä, että englantilaiset vastaan saksalaiset suurin piirtein. Mutta joka tapauksessa paljon aikaa pohdittiin 1700-luvulla, 1600-luvulla. No sitten vähän niin kuin aristotelinen maailmankuva, niin Newtonillakin kesti kyllä vähemmän aikaa, mutta se oli merkittävä muutos. Mutta sitten se rupesi 1800-luvulla muuttumaan. Nämä herrat pohjustivat tietä uudelle maailmankuvalle ja ovat hyvin suuressa määrin Maxwell, Mach, Boltzmann, Poincaré ja Max Planck, muutamia mainitakseni, toki paljon muitakin oli. Kunnes sitten 1900-luvun alussa, niin kuin kaikki tietää, tuli Albert Einstein, joka mullisti tämän maailmankuvamme taas kerran. Hän totesi ajasta, että avaruus ja aika ovat samaa kudosta, aika on suhteellista, jokaisella on oma ja paikasta ja liikkeestä riippuva aikansa. No, Einstein on paljon haastettu ja monessa asiassa, niin hänen suhteellisuusteoriansa kyllä 100 vuotta selvinnyt aika hyvin, että melkein kaikki sen on mittauksella, tai sitten ei ole mittauksella oikeastaan juurikaan mitään siinä oli pystytty niin kuin falsifioimaan. Et siinä suhteessa Albert on kyllä ollut aika hyvin. Toki voidaan olla eri mieltä, ja mekin tulemme olemaan eri mieltä tänään varmasti Albertin kanssa asioista, mikä on ihan sallittua toki. No, Albertilla oli Einsteinin puolustaja Arthur Eddington, astrofyysikko ja suhteellisuusteorian evankelista. Hän teki Einsteinista kuuluisuuden, koska hän niin puffasi Einsteinia sen. Hänen ansiostaan ehkä voisi todeta sen, että Einsteinista tuli viime vuosina kuuluisin tiedemies, hullun tiedemiehen tai tiedemiehen perikuva oikeastaan. Mutta Eddington oli myöskin, hän oli ajan suhteen, hän toi oikeastaan julkisuuteen sellaisen käsitteen kuin ajan nuoli. Hän todisteli sitä, että minkä takia ajalla on suunta. Ja hän liitti entropian kasvun ja ajan suunnan yhteen. Että hän väitti, että kaikesta muusta voidaan olla eri mieltä, mutta lämpöopin pääsääntöä vastaan, toista pääsääntöä vastaan, jos rupeaa kiistelemään, niin siinä jää aina kakkoseksi kyllä. Tämä oli hänen mielipiteensä. Eli Eddington totesi sillä tavalla, että universumi on varsin järjestynyt, eli sen entropia on vielä pieni. Universumi kulkee kohti suuremman todennäköisen tilaa, eli entropia kasvaa. Me koemme entropian kasvun ajan kulkuna menneisyydestä tulevaisuutta. Ja jos tällä hetkellä kysyy fyysikoilta, tai ainakin valistuneilta maallikoilta, että mikä se aika oikein on, niin hyvin usein viitataan, että se johtuu entropian kasvusta. Se on varmaan sellainen yleisin käsitys tällä hetkellä, joka niin voimakkaasti tämä vaikutti, tämä ajan suunnan käsitys tähän meidän maailmankuvamme tai meidän käsityksiin, tämä Eddingtonin selitys. Palaamme tähän vielä. Sitten tuli uusi vallankumous, kvantit tulivat, eli kvanttimekaniikka tuli, ja todettiin, että mikrokosmos poikkeaa täysin makrokosmoksesta, se on stokastista, sitä mitään varmaa ei tulevasta voida sanoa. Nämä herrat ja nämä ihmiset ja moni muu toki veivät eteenpäin tätä kvanttifysiikkaa. Jossakin määrin, jos suhteellisuusteoriallisessa taustalla, niin 1900-lukua voi varmasti pitää aika tavalla kvanttifysiikan voittokulkuna. No, kvanttifysiikan näköis maailmasta oli suurin piirtein seuraavalla, on hyvin voimakkaasti yksinkertaistettuna. Maailma koostuu kvanttikentistä, kaikki on kvanttikenttiä, ja aika on näistä kentistä nouseva emergentti kvantti-ilmiö. Ajan kvantti on Planckin aika, ja se tulee suhteellisen yksinkertaisesta kaavasta, jos on Dirachin vakio, gravitaatiovakio ja valon nopeus tyhjiössä. No, Stephen Hawking kärsi tuosta lihasrappeumasta sairaudesta, mutta siitä huolimatta hänen järkensä pelasi erittäin hyvin, ja hän on kirjoittanut hyvin monta populaaria kirjaa, muistan, jossa hän totesi, että aika syntyy suuressa alkuräjähdyksessä, on avaruuden emergentti ominaisuus, ajan 3 suuntaa, kosmologinen, termodynaaminen ja psykologinen, osoittavat samaan suuntaan laajenevassa universumissa. Lyhyt historia. No sitten kaksi viimeistä henkilöä, jotka saavat sanoa sanansa, ovat amerikkalaisia. Amerikkalaiset tietysti tähän saakka luonnollisesta syystä on ollut paljon täällä näyttämöllä, mutta
mistä ensimmäinen on John Wheeler, joka oli viime vuosina minun mielestäni yksi merkittävimpiä fyysikoita, vaikka siellä paljon olikin, niin hän oli melkein kaikessa mukana. Hän tunsi Einsteinin, hän oli Bohrin oppilas, hän tunsi Einsteinin, hän oli tekemässä atomia ja vetypommeja, hän opetti suuren määrän amerikkalaisia fyysikoita. Hän, niin kuin amerikkalaiset heittää sloganeita aika hienosti lonkalta. John Wheeler totesi, että aika on luonnon keino estää kaikkea tapahtumasta samaan aikaan. Hänen oppilaansa, Richard Feynman, joka mainittiin viime luennollakin, totesi, että oli sellainen melkoinen kujeilija, ja hän sanoi joskus, että time is what happens when nothing else does. No, tämä nyt ei ole hirveän vakavasti otettava, mutta Feynman oli hyvin vakavasti otettava tiedemies kylläkin, ja paljon kvanttiteoriaa kehittänyt. Itse muistan 1960-luvulla lukenut, niin hän päättänyt hänen oppikirjansa, The Feynman Lectures oli sen nimi, sellainen punainen kirja, joka piti osata, jotta pääsi eteenpäin teknisen fysiikan opinnoissa. No, jos tässä on sitten menneiden viisaiden ajatukset. Mitä ne ovat opettaneet meille tämän päivän ihmisille, nämä, jotka ovat ajasta ikuisuuteen siirtyneet? Aika on suhteellista. Jokaisen havainnoitsija on oma subjektiivinen aikansa, ja aika etenee eri tavalla kiihtyvässä liikkeessä ja painovoimakentin eri osissa. Ja ehkä kaikkein jännittävältä se, että meillä ei ole yhteistä nyt-hetkeä. Jos minä sanon nyt, niin se on teille tapahtuu jo menneisyydessä, koska te olette vähän etäällä ja valon nopeus on äärellinen, signaalin nopeus on äärellinen. Eli me emme koskaan näe toisten nykyisyyttä, me näemme aina vain toisten menneisyyden. Aika on kvantti-ilmiö, todettiin tuossa jo, ja Einsteinin mukaan ja monen muunkin mukaan aika ja avaruus on yhtä kudosta. Elämme noin matemaattista ajatellen tällaisessa neliulotteisessa avaruudessa, Einsteinin matematiikan opettajan mukaan Minkowski-avaruudeksi. Minkowskin mukaan Einstein oli ihan surkea matematiikassa. Ja sen mukaan myöskin aika ja 3 tiladimensioista sulotut yhteen, kun lähdetään singulariteettiin, eli pustissa aukoissa se menee tällaiseksi. Mutta sitten on sellainen jännä juttu, että näissä 3 tiladimensiossa me voidaan liikkua aika vapaasti, mutta sitten ajassa me emme juurikaan pääse liikkumaan. Ja tämä on sellainen aika jännä asia. Tämän takia aika on niin arvoituksena olemassa. Sitten on olemassa hyvin vähän ajan suhteen epäsymmetrisiä ilmiöitä. Suhteellisesti tehdään yhteyttä ja monen muunkin fysiikan lajin yhteyttä. On muutama poikkeus, mutta ei mennä nyt niihin. Niin on vähän ajan suhteen epäsymmetrisiä ilmiöitä. Kysymyksiä ajasta. Onko ajalla alku ja loppu? No, jos ollaan henkilökohtaisella tasolla, niin tietenkin on. Meidän aikamme alkaa hedelmöityksestä tai munaseudusta tai syntymästä, ja aika loppuu kuolemaan, josta suomalaiset sanoo hienosti, että siirrymme ajasta ikuisuuteen. Aikamme loppuu silloin, ja meillä ei sitä aikaa enää sen jälkeen ole sen tiedon mukaan, mitä tiedämme. Siitä voidaan tietysti olla ainakaan niin sanotaan, niin kuin usko, että ei fysiikka ainakaan pysty sanoa mitään. Uskontotyössä sanoo ihan eri tavalla, mutta tämä on nyt fysiikan ja tieteen sanat tähän. Eli meillä on aika ja loppu. Sitten jos ottaa sitä suuremmassa mittakaavassa kosmologiasta, niin aikanaan kiisteltiin paljonkin siitä, että onko meillä tällainen suljettu vai avoin universumi. Jos se on suljettu, niin silloin aika syntyy saman aikaan avaruuden kanssa alkuräjähdyksessä, Big Bangissa. Ja sitten jos painovoima vetää loppujen lopuksi koko universumin taas kasaan, niin päättyy loppurysäykseen. Kunnes ehkä mahdollisesti joidenkin teorian mukaan taas tulee se, joka on rysäys, on pomppu, josta se alkaa homma uudestaan. Mutta se on, meidän kannalta se päättyy silloin. Jos taas universumi on avoin, eli se ei mene koskaan kasaan, niin silloin se syntyy alkuräjähdyksessä, mutta jatkaa sitten kulkua avaruuden laajetessa. Ja nykäisityksen mukaan avaruus on tällainen avoin, universumi on avoin eli se laajenee ilman. Sen laajenemista ei painovoima pysty vetämään kasaan. Tämä on tämän hetken käsitys, voi olla, että se muuttuu joskus. Ja tällöin, tietysti jos kaikki päättyy mustaksi, tyhjäksi entropian maksimiin ja tyhjä avaruus, niin silloin muutos tavallaan loppuu. Siellä voi olla jotakin väreilyä, mutta aika tavallaan käytännössä katsoen loppuu sen myötä. Että ajalla, voimme ehkä vastata myöntävästi kysymystä, ajalla on alku ja loppu. Sitten mielenkiintoinen kysymys, ja aina vaan, joka on peruskauraa kaikissa tieteisfilmeissä ja tieteiskirjoissa aika tavalla erilaisia käsityksiä siitä, että voimmeko me matkustaa ajassa. Ja
tähän tuli oikeastaan suhteellisuusteoriasta tuli sellaisia ratkaisuja, jotka sanoivat, että jep, helppo homma, siinähän vaan matkustaa, kun vaan sopivat, insinöörit keksii sopivat laitteet, joilla se voidaan tehdä. Tämähän on tosiaankin haaveena, ja H.G. Wells kirjoitti kirjan Time, aikakone, jossa matkustettiin tulevaisuuteen. Sitten jos elokuvissa tämä on Back to the Future-elokuvassa tämä DeLoreanin urheiluauto tai auto, josta oli tehty aikakone, jolla pääsi melkein minne vaan ja nopeasti ja helposti. Ja sitten on erilaisia muita ratkaisuja. Meillä on ollut sellainen unelma ihmisellä, että jos me sittenkin päästäisiin liikkumaan aikadimensioissa samalla tavalla, kun me liikumme tiladimensioissa. No, aikamatkustamista on useata eri lajia. Eli meillä on tämmöinen luonnollinen aikamatka, jossa me kaikki olemme tällä hetkellä. Että me menemme ajan myötävirtaan. Meillä ei ole airoja eikä perämoottoria, me soljumme siinä sen virran mukana tarttumatta juurikaan rannalle siinä. Ja me emme voi vaikuttaa siihen kulkunopeuteen mitenkään. Sitten on tämmöinen suhteellinen aikamatka, jossa pistetään perämoottori sen veneen perään ja lähdetään muusta porukasta eroon. Ja kuljetaan sen energia-avulla muita nopeammin siinä ajan virrassa suhteellisesti. Ja tällöin meillä on poikkeava liike sitä muusta porukasta, joka jää sinne valumaan sitä ajanvirtaa sen luonnollisessa aikamatkassa. Sitten meillä on kolmas laji aikamatkoja, jonka nimi on aito aikamatka. Ja siinä me käännämmekin käytämästä energiaa tai sillä tavalla, että me käännämme sen sivuvirtaan ja palaamme takaisin sinne menneisyyteen. Tätä nimitetään tosiaan aidoksi aikamatkaksi. No, ilmeisesti on niin, tai ainakin tästä on jonkinnäköinen konsensus, ja tämä on perusteen suhteellisuusteorian aikadilataatio, niin me pystymme matkustamaan, ja tämä on kyllä testattukin, että näin on asialla. Pystymme matkustamaan tällaisen suhteellisen aikamatkan, että tulevaisuuteen me pääsemme, nyt en puhu mistään, että ihminen jäädytetään tai muusta, vaan sitten jos meillä on riittävästi energiaa ja riittävästi teknologiaa käytössä, että me voimme matkustaa pitkälle ja kovaa ja jarruttaa sen jälkeen ja kääntyä takaisin ja tulla takaisin heippaamaan takaisin tänne maapallolle, niin voidaan todeta, että aika on kulunut eri tavalla meille. Ja me olemme täällä maapallolla siinä koordinaatissa, jos maapallon koordinaatissa aika on kulunut hitaammin kuin siinä, nopeammin kuin siinä, missä tämä kiihtyvässä liikkeessä oleva matkustaja. Ja tässä on kokeiltu esimerkiksi, tässä on, ainakin oli aikanaan, Sergei Krikalev oli sellainen henkilö, joka oli pisimpään matkannut tulevaisuuteen, koska hän oli ollut Sojuzissa Mir-asemilla 803 päivää ja keskinopeus oli 7,6 kilometriä sekunnissa. Hän eli silloin siinä vaiheessa, kun Neuvostoliitto romahti, niin hän eli 20 millisekuntia meistä muista edellä tuossa tulevaisuudessa. Tämähän on monesti testattu kyllä, ettei tähän tarvitse uskoa, mutta hän oli myöskin viimeinen neuvostoliittolainen, koska kun Neuvostoliitto romahti, niin hän jäi sinne avaruusalalle, joka oli vielä Neuvostoliiton tekoa, että häntä voidaan pitää myöskin viimeisenä neuvostoliittolaisena. No, sitten tämä aito aikamatka, eli matkustamme menneisyyteen. Sehän on kiehtova ajatus, ja siitä on tosiaan paljon esimerkkejä, ja jotkut suhteellisuusteorian yhtiöt antavat sellaisen mahdollisuuden, että avaruus kaariutuu sillä tavalla, että siihen muodostuu tällainen Mannerreiäksi vähän hassusti nimitetty portti, josta me voimme liikkua toisen avaruuden ja toisen aikaosaan. Ja niin se ei kiellä, suhteellisuusteoria ei sinänsä kiellä, mutta eihän kaikki ole mahdollista, mikä suhteellisuusteoria ei kiellä. Se on ihan absurdi ajatus, että me voitaisiin tehdä kaikkea, mikä ei ole kiellettyä tässä fysiikassa. Eli oma käsitykseni ja monen muunkin käsitys on se, että tämä ei ole mahdollista. Siellä Mannerreiässä on musta aukko, joka taatusti lyttää meidät ennen kuin me päästään tuosta Mannerreiästä läpi. Eli en usko, että tämä on kovin todennäköistä kaikki. On tietysti mahdollista, mutta ainakaan pitkään aikaan on mahdollista tämä Mannerreikä matkustaminen, vaikka Star Trek, mitä tahansa sanoisikin. No, sitten voidaan kysyä, että jos aikamatkustaminen olisi mahdollista, niin minkä ihmeen takia luulisin, että tässäkin yleisössä on ainakin 3 aikamatkustajaa. Onko täällä ketään käsi pystyy, jos on joku aikamatkoja täällä? No ei ole. Eli tässä voi esittää sen Fermin paradoksin, Fermin
Enrico Fermin kysymyksen, että kun puhuttiin, että maapallo vierailee näitä muista maailmasta olevia olentoja, että missä ne kaikki on. Se vastaus oli siinä, silloin Fermille vastasi, että ne on kaikki unkarilaisia, ne on täällä Amerikassa. Hän oli siis ydinfyysikko. Mutta siis kysymys kuuluu, että jos aikamatkusta mahdollista, niin minkä takia täällä ei näy niitä? Ei ollut Trojan sodassa Hektorilla raskasta tykistöä. Eikä ollut Napoleonilla pommikoneita ja ydinaseita, jotka voisivat olla sekoittanut varmasti maailmanhistoriaa aika tavalla. Ja sitten tässä on näitä paradokseja, isoja paradokseja, mitä tapahtuu, jos joku menee menneisyyteen ja tappaa omat vanhempansa tai omat isovanhempansa. Tähän on keksitty nokkelia keinoja, millä tältä Novikovin teoria ja niin poispäin, jolla näitä voidaan lieventää näitä, mutta ei se poista sitä tosiasiaa, että se on paradokseja on joka tapauksessa. Ja sitten on sellainenkin nokkela teoria tai sanonta, että kyllä ajassa matkustaminen menneet maasta, mutta ajassa ei voi matkustaa sitä hetkeä aikaisempaa, jolloin aikakone on keksitty. Eli jos aikakone keksitään vuonna 3000, niin vuotta 3000 aikaisempaan ei voi matkustaa. Nokkela keino sanoo, miksi me ei nähdä näitä aikamatkustajia täällä. No, sitä sitten muihin kysymyksiin. Todetaan aikamatkustajasta, että kyllä se tietysti myös on mahdollista, niin kuin tulevaisuuteen joskus voi olla joku keino, mutta pitkä aika menee ainakaan niin kuin menneisyyteen joku voi lähteä matkustamaan, jos koskaan. Sitten oli ne 2 muuta kysymystä, jotka tuolla oli onko aikaa olemassa vai onko se pelkkä illuusio? Ja miksi me muistamme menneisyyden, mutta emme tulevaisuutta? Jotta me pystyisimme vastaamaan näihin kysymyksiin, niin meidän täytyy tutkia hieman lisää ajan luonnetta. No, mitäs välineitä meillä on? Meillä on tietysti filosofia, josta seuraavat esitelmöitsijät käyttää sitä työkalua tähän insinöörinä, jonkinnäköisen insinöörinä, sanotaan näin, niin toteaa, että ne 2 työkaluja, joita meillä on fysiikka, joka tutkii ainetta ja energiaa, luonnonlakeja, ja jonka tavoitteena on matemaattisia esityksiä luonnon lainalaisuuksille. Ja menetelmänä on teoriat ja niiden testaaminen kokeellisesti. Täytyy kannattaa huomata, että ne kokeet on aina paikallisia. Ei me voida paljon maapallon ja lähialueiden ulkopuolelle mennä tekemään fysikaalisia kokeita. Mutta siinä on se hyvä puoli tässä, että kokeet voidaan toistaa ja ne voidaan verifioida. Ne voidaan katsoa, että jos joku ilmoittaa, että kylmäfuusio on mahdollista, niin voidaan testata, onko se tosiaan mahdollista. Ja jos ei tiedeyhteisö saa samanlaisia tuloksia kuin joku yksittäinen propellipää, niin ei se kyllä sitten kovin uskottava teoria ole se homma. Nyt toinen on sitten kosmologia, joka toki käyttää fysiikkaa ja tähtitiedettä yhdistelee, jossa tutkitaan maailmankaikkeuden rakenteellisen kehitystä. Ja sen menetelmän havainnot ja niiden puolelta kehitetyt teoriat, tai päinvastoinkin voi olla. Mutta jälleen kannattaa ymmärtää, että nämä havainnot yleensä on paikassa. Me voidaan tehdä vain täältä havaintoja muualle. Että meillä on sen takia, että koejärjestelyjen tekeminen on todella vaikeaa. Meillä on vain yksi universumi, josta me tiedämme, eikä me paljon pystytä vaikuttamaan sen kulkuun. Että meidän täytyy tehdä havaintoa, mutta mitään erityisiä koejärjestelyjä me ei voi tehdä. Eli tässä on rajoituksia ja ongelmia. Fysiikassa on se, että onko ensinnäkin nämä luonnonlait paikallisia ja ajasta riippumatta, että onko 100 000 vuoden kuluttua, onko suhteellisuusteoria enää, onko valon nopeus se, mikä se tällä hetkellä on tyhjiössä. Tämä on niin kuin yksi semmoinen. Sitten tosiaan, niin kuin mainitsin, nämä koejärjestelmät on aina lokaalisia aikaan sidottuja. Ja sitten tulokset on aina epätäysiä. Otetaan esimerkiksi niinkin yksinkertaisesti kuin Newtonin ensimmäinen laki. Että kappale on aina levossa tai liikkuu tasaisella nopeudella, jos ei mikään voima vaikuta sitä. Millä sitä testaatte? Tässä universumissa ei yhtään paikkaa, jossa sitä voi testata. Painovoima vaikuttaa kaikkeen. Tämmöisesti kilometrin paksuinen seinät tuollaisen kappaleen ympärille, niin painovoima vaikuttaa siltikin. Meillä ei yhtään kappaletta, johon voima ei vaikuta. Eli Newtonin ensimmäisen lain testaaminen on mahdotonta teoriassa. Eli sitten hyvä teoria sanotaan, tieteellisen teorian täytyy olla aina falsifoitavissa. On sellaisia fysikaalisia teorioita, joista ei tosiaan voi sanoa, että onko tämä totta vai eikö tämä totta, koska niillä ei ole mitään mahdollista falsifioida tai verifioida niitä edes. Kosmologialla me tutkitaan maailmankaikkeutta sisältäpäin, niin kuin todettiin. Ja voiko tällaista rajoitonta maailmankaikkeutta ymmärtää rajallisella aivoilla? Se on hyvä kysymys tietenkin. Ja nämä testausjärjestelyt ja toistavuusongelmansa, jos supernova räjähtää,
niin seuraavan supernovan räjähdys voidaan joutua odottamaan kohtuullinen aika ainakin tässä galaksissa. Ja sitten meillä on tietysti vain meidän aistihavaintomme ja tietysti mittalaitteita, jotka helpottaa sitä. Sitten kaiken pohjalla tämä inhottava juttu, että missä Gödel romautti oikeastaan aika suuren osan kaikesta meidän tiedosta se, että hän todisti, että kaikki matematiikkaan toistetut teoriat ovat epätäydellisiä. On olemassa totuuksia, joita ei voida todistaa. Vaikka joku sanoo, että aika on sitä ja aika on tätä, sitä ei ehkä koskaan voida todistaa, että onko asia näin, jos katsotaan sitä matemaattisesti, jos on tällainen aksiomaattinen järjestelmä. No, onko aika vain illuusio? Jos me toteamme, että aika on illuusio, niin voidaan lopettaa keskustelu tähän. Silloin me ei tarvitse määritellä aikaa, koska sitä ei ole olemassakaan. Mitäs olematonta ei kannata ruveta hirveän paljon kannattaa efforttia pistää siihen, että meillä ruvetaan määrittämään olematonta. No, moni on ilmoittanut, tässä on vain muutama esimerkki, että moni on ilmoittanut, että aikaa ei ole, se on vaan pelkkä illuusio. Tällainen henkilö kuin MacTaggart, joka on englantilainen filosofi, hän on tällainen artikkeli The Unreality of Time, jossa hän toteaa, että aikaa ei oikeastaan olekaan. Einsteinista on sanottu, että uskoko hän aikaa vai eikö. Usein vedetään esille hänen hyvälle ystävälleen Bessonin sisälle kirjoittama kirja vuodelta 1955. Kun tämä Besson oli kuollut, niin Einstein, joka itse kuoli itse asiassa muutaman viikko sen jälkeen, kun tämä kirja oli kirjoitettu, niin me fysiikka uskovat, tiedämme, että ajanjako menneisyyden ja nykyisten tulevaisuuden on sitkeä ja typerä harha. Uskooko Einstein tosiaankin vai onko tavallaan pelkkä lohdutus, sitä me emme tiedä. Tällä hetkellä ehkä näkyvin fyysikko, joka kiistää ajan olemassaolon, on englantilainen Julian Barbour, ja hän on kirjoittanut aika 30 vuotta sitten tuollaisen kirjan The End of Time, ja nyt hän ilmestyi viime vuonna The Genus Point. Ja hän väittää, että aika on vain illuusio, kun meidän kaikki useat fysiikan probleemat ratkeaa, kun me luovumme ajasta. Hänen mukaansa todellisuus on pelkkää tällaisia niin kuin snapshotteja tästä avaruudesta, jotka me koemme aikana. Mutta tätä myös vaikeuttaa se, että monet fyysikot on uransa vaiheella muuttaneet 1 tai 2 tai 3 kertaa käsittää siitä, onko aika illuusio vai eikö se ole illuusio. Mutta totean tässä nyt katedrin antamalla valtuutuksella, että me emme usko, että aika on illuusio tässä salissa nyt tällä hetkellä. Me pidämme sitä jatkokautta, koska muuten niin kuin sanoin, tämä homma loppuu tähän. Ei meidän kannata jatkaa tässä enää, jos ei aikaa kerran ole. No joo, siihen saakka kannattaa kyllä jatkaa. Okei. Sitten tuossa puhuttiin siitä entropiasta, ajan nuolesta ja entropiasta. Tämä termodynamiikan toinen pääsääntö, joka tunnetaan myös entropialaki, se on, että suljetun järjestelmän entropia pysyy vakiona tai kasvaa. Se on melkein ainoa fysiikan sääntö, joka on ajan suhteen epäsymmetrinen. Mutta kannattaa muistaa se, että entropialaki on siinä mielessä, ei mikään poikkeuksellinen, mutta siinä mielessä sellainen luonnonlaki, joka se on todennäköislaki. Eli se on vähän niin kuin, ei aivan niin kuin kvanttifysiikka, mutta joka tapauksessa siis on nollasta poikkeava todennäköisesti, että entropia voi pienentyäkin. Et se ei ole mitenkään vahva. Se on tällainen todennäköisyyslaki. No sitten Arthur Eddington sanoi, että entropia selittää ajan ja antaa sille suunnan. Aika on nuori, se virtaa menneisyydestä tulevaan. Ja entropian kasvu ohjaa universumin muutosta, ja aika on tämän entropian kasvun ilmentymä. Ja entropia voi selittää menneisyyden ja tulevaisuuden. Voimme muistaa enemmän ne järjestäytyneet tilat, mutta ne lukuiset epäjärjestyneet tilat, joissa entropia on kasvanut, niitä me emme voi muistaa. Tästä johtuu se menneisyyden tulevaisuuden ero siinä suhteessa. Ja sitten sellainen, en tiedä onko se hänen olevaksi, mutta joka hän totesi, että jos meidän pitäisi ottaa 2 tapahtumaa tai 2 hetkeä universumissa, 2 tilaa suljetussa systeemissä, että kumpi niistä on ajallisesti aikaisempi ja kumpi on myöhempi. Niin hän sanoi, että otetaan ne ja lasketaan niitä entropiat, ja se, jossa entropia on pienempi, niin se on ollut aikaisempi, ja se, jos on suurempi, se on ollut myöhäisempi näistä asioista. Eli tällä tavalla. Jos meillä on 2 tällaista tilaa, jossa niin alemmassa on tietysti entropia aika pieni, ja ylemmässä se on aika suuri tässä, niin näinhän se menee.
että toi aallot, laineet, meri, tuuli, kaikki sortaa tämän linnan ja se on ensin ollut pystyssä ja sitten on tällä tavalla hän käytti kahvikuppeja ja kananmunia ja tällaisia, mutta tämä on ihan sama asia, että tässä se menee järjestäytyneestä tilasta epäjärjestäytyneeseen tilaan ja entropia kasvaa. Mutta onko tämä totta? Tässä on sama kuvasarja hieman eri tavalla esitettynä, eli ensimmäinen on sellainen tilanne, jossa entropia on suuri, ja se sama kuva on tuolla ajansuhteen jälkeen, jossa entropia onkin pieni. No miten tämä voi pitää paikkansa, jos kerran ystävämme Eddington sanoi, että entropia että se on toisinpäin. Eli ei Eddington kylläkään oikeassa ollut tässä. Entropia ei määrittele aikaa eikä ajansuuntaa. Sir Arthur kyllä erehtyi tässä. No, miksi hän erehtyi? No, hänellä ei tietysti ollut samanlaisia edellytyksiä kuin meillä viisastella kuin meillä tämän ajan ihmisillä, koska sen jälkeen, kun Eddington esitti tämän teoriansa 1927, niin aika paljon tapahtui. Siihen aikaan meidän maailmankuva oli erilainen. Luultiin, että avaruus on sama kuin linnunrata ja kaikki on niin kuin vakiota, mutta sen jälkeen todettiin, että universumi laajenee 20-luvun lopulla. Sitten tuli tämä kosmologinen standardimalli, jossa oli alkuräjähdys, jossa saatiin historia tälle universumille, nähtiin, että miten se on kehittynyt tähän ihan alkuaikoja lukuun ottaen, miten se on kehittynyt tähän nykyiseen tilansa. Löytiin neutriinot, löytiin kosminen taustasäteily, mustat aukot ja pimeä energia ja universumilainen kiihtyminen, joka voi todeta on toki kiistanalainen, mutta on kuitenkin havaintoja. Ja nämä kaikki tekee sen, että Eddington oli mahdollista erehtyä tässä teoriassa, että entropia määrää ajan suunnan. Mä oon aina ihmetellyt itse tosiaan, että miten ihmeessä tuosta, kun mä luin Eddingtonia, että miten ihmeessä sitä alkupuurosta on, miten ihmeessä tämä on vähemmän järjestäytynyt tilanne kuin se, jossa meillä oli kamala kasaama plasmaa ja vetyä ja ei ole edes atomeja ollut olemassa. No, ei se niin olekaan. Itse asiassa, jos me katsotaan, niin kyllähän tuo entropia on pienentynyt, eli järjestys on suurentunut. Meillä oli se alkutilanne, sitten siitä syntyi tähdet, siitä syntyi planeettakunnat, aika useassa aurinkokunnassa on planeettoja. Tuntuu galakseja, jotka nekin on aika järjestäytyneet ja koossa pysyviä rakenteita, on galaksijoukkoja. Sitten syntyi sellainen ilmiö kuin elämä ainakin täällä maapallolla. Syntyi kulttuuri, joka sekin on ehkä elämän järjestäytynyttä muotoa. Syntyi internet ja sitten syntyi huipentumalla Netflix ja Facebook, tai Metahan sen nimi nykyään taitaa olla. No ja ehkä nämä kaksi viimeksi mainittua ehkä edusta suurinta entropian pienenemistä käsittääkseni. Mutta joka tapauksessa suuressa kuvassa niin ei voi mitenkään vakavasti väittää, että entropia olisi koko ajan vaan kasvanut tässä meidän universumissa. Tässä on sitten universumin entropian kehitys eräänä kaavana. Niin kuin näkyy, niin sen mukaan mitä meille on kerrottu, niin ei se aina ole suinkaan ollut tasassa eikä edes kasvanut, vaan se on siinä ollut tosi heilahteluta. No miksi, sitä voidaan pohtia, miksei sitten ole näin, miksei tämä lämpöopin toinen pääväittämä, jota Eddingtonin kovasti mainittu, miksei se nyt sitten tästä tapauksessa päde. No sen jälkeen, kun universumi rupesi laajenemaan, niin voi todeta, että se ei ole enää suljettu järjestelmä. Eddington ei ottanut huomioon painovoimaa. Painovoima hän ei käsity ollenkaan siinä, ja se on luonut järjestystä. Painovoiman ansiosta on supernovat räjähtää, siis reaktorit supernovat räjähtää, mutta painovat kokoaan niistä taas uusia aurinkoja, uusia tähtiä, uusia aurinkokuntia. Eli se on pienentänyt entropiaa. Sitten elämä. Elämä on hyvä esimerkki siitä, miten se on paikallisesti pienentänyt täällä entropiaa. Se on tehnyt tällaisia luentosaleja ja teekuppeja ja muuta tällaisia ja pienentänyt sillä tavalla entropiaa. No. Silloin kun Eddington teki teoriansa, niin hän katsoi, että tässä on se näkyvä materia ja sen entropia on tämmöinen, se on vielä pieni, mutta tästä se vaan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Mutta hän ei voinut tietää sitä, että nämä jälkimmäiset havainnot on sen, että jos tuossa vasemmalla on tuo Eddingtonin näkemä entropia, jos sen arvo, sillä on arvo 1,
niin kosmisen taustasäteilyn entropia on noin 10 miljoonaa kertainen. Se vaan ei kasva. Se ei kasva mihinkään. Se on siihen juuttunut siihen. Ja sitten on neutrinot, no ehkä noin 8 miljoonaa. Sanotaan, että suuruusluokka on tätä, ei tämä ole viimeistä desimaali, mutta tarkka, tämä on vaan havaintokuva. Eikä sekään kasva. Eli toi Eddingtonin entropian kasvu ei juurikaan heilauta mihinkään tuota kokonaistasetta. Ja tästä puuttuu vielä mustia aukkoja entropia kokonaan tästä kuvasta. No, sitten vielä tämä universumin laajeneminen ylittää entropian kasvun, että keskimäärin entropia universumissa ei kasva. Eli entropian ja ajan yhteys on vähintään kyseenalainen. Eli entropia ei selitä aikaa. No, sitten joutaa vaarallisille vesille. Pitäisi sanoa, mikä se aika sitten oikein on. Tämä on allekirjoittaneen, eli amatöörin käsitys siitä, mitä aika on. No, Eddington oli tietysti oikealla jäljellä siinä, että ajan määrittelyyn tarvitsee merkittävän ja pysyvästi ajan suhteen epäsymmetrisen ilmiö. Mikä on semmoinen ilmiö, joka kiistatta tai sanotaan melko suurella yksimielisyydellä voidaan todeta, on ajan suhteen epäsymmetrinen asia, ilmiö. No, avaruuden laajenemisesta ollaan aika suuri, kiihtyykö se vai eikä kiihtyy, mutta ainakin se laajenee. Siitä ei ole, harva on kiistänyt se sanonut, että ei se nyt laajene ainakaan. Eli universumi laajeni. Ja tämä on paljon entropian kasvua parempi perusta ajanmäärittelyä, tämä universumin laajeneminen. Oman käsitykseni ajasta on sellainen, että aika on todellinen kvanttifysikaalinen ilmiö, se ei ole illuusio. Ja aika ja avaruus syntyy yhtä aikaa siinä alkuräjähdyksessä, miten se tapahtuu, sitähän meillä ei ole mitään tietoa, ehkä koskaan tietäkään. Universumi laajenee jatkuvasti neliulotteisesti, joka hetki syntyy avaruus laajenee joka hetki ja joka sekunti syntyy uutta aikaa tavallaan. Siitä syntyy tämä ajan nuori. Ja todellisuus on kvanttien tanssia, sen musiikin tahdissa. No, miksi me muistamme, miten sitten tämän teorian mukaan, tai tämän muistamme menneisyyttä, mutta emme tulevaisuutta? Koska menneisyys on se osa todellisuutta, jossa kvanttifysiikka on jo toiminut. Eli aaltofunktio on romahtanut, mittaukset on tehty ja me tiedetään, mikä se on. Tulevaisuus taas on se osa todellisuutta, jossa kvanttifysiikan epävarmuus on vielä vaikuttamassa. Ei sitä voi tietää, kun sitä ei ole mitattu mitenkään sitä asiaa siellä, ja nykyisin on niiden välissä. Eli tämä on se kvanttifysikaalinen niin kuin asia, minkä takia me muistamme menneisyyden, mutta emme tulevaisuutta. Me muistamme sen toteutuneen menneisyyden, mutta emme voi tietää mitään vielä sitä epävarasta kvanttifysikaalista tulevaisuudesta. No, lopuksi. Miksi tästä ajasta ei on niin yksikäisistä, miksi me ihmiset olemme erimielisiä, mikä se aika oikein on? Ja miksi varsin pitkälle koulutettuja ja tutkijatkin on eri mieltä siitä, tutkijakunnassa on erilaisia mielipiteitä, mikä se aika oikein on. Yksi selitys sille voi olla tietysti se, että tämä on tällainen niin kuin valo, niin aika voi olla dualistinen ilmiö. Se voi esiintyä muodosta tai toisesta, tai se voi olla vieläkin monipuolisempi. Ja kehitysajasta voi riittyä valitusta viitekehyksestä. Mä en puhunut mitään dynaamista universumista, koska ajattelin, että täällä joku muu saattaa puhua siitä, mutta sehän meillä voi olla erilaisia käsityksiä, lähtökoista ja olettamusta riippuen, niin voidaan päätyä myöskin ajan suhteen erilaisiin käsityksiin siitä, mikä on aika. Ja niin kuin Newton tai kiistelty, onko valo hiukkasia vai aaltoliikettä. Ja vielä viimeksi varoituksen sana, hyvät ystävät. Miltei jokainen tieteellinen teoria on tähän asti osoittautunut ainakin joltakin osin vääräksi tai epätäydelliseksi. Eli tulevaisuudessa tiede koko ajan täydentää itseään ja tämä, mitä nyt tässäkin on puhuttu, niin se voi olla huomenna taas ihan eri tavalla. Kiitos paljon. No niin, seuraavaksi Juha Himanka kertoo meille todellisen totuuden ajasta. Kiitoksia kovasti kutsusta. Tänne on mukava päästä tuolta pohjoisesta käymään täällä tuhinan keskellä, mikä täällä onkaan. Valtavasta liikenneruuhkassa ajoin. Oli ihan outoa, kun mä asun tuolla Rovaniemellä ja siellä toimin filosofian yliopiston lehtorina Lapin yliopistossa. On enemmänkin kiinnostunut on filosofian puolella tarkastellut aika paljon fenomenologisesta lähtökohdista asioita, mutta katsotaan, miten se
tähän saadaan mukaan. Ja tämän esityksen lähtökohta on tarkastella aikaa vähän laajemmasta perspektiivistä ja ehkä sen kautta niin kuin avata niitä ongelmia, mihin sitä fysiikan vinkkelistä on jouduttu. Ja teistä saattaa tuntua siltä, että tämä totuus ajasta, niin siinähän on Himangan poika laittanut aika pömpöösin otsikon, että katsos vaan, että nyt hän selvittää tämän, mitä tämä lopullisesti, mistä ajassa oli kysymys ja vakuuttaa teidät kaikki, mutta siitähän ei tarvitse olla kysymys, miten toi otsikko ajatellaan. Että mä en ajattele, että totuus olisi varmuutta tai että se olisi lopullista pääsemistä johonkin semmoiseen, mikä on sitten todistettu ja mitä ei voi enää kumota. Pikemminkin tarkoitus on johtaa tätä semmoiseen avaukseen, jossa me voitaisiin yhdessä miettiä, mitä aikaa on. Ja sehän on toivottavasti osoittautuu hyväksi keskustelun aiheeksi. Jos sen verran ehkä paljastan jo liittyen tuohon Esan loppukommenttiin, että mä tiedän, riidelläänkö me ajasta. Onko meillä jotakin semmoista, että me oltaisiin siitä lähtökohtaisesti eri mieltä. Voi olla myös niin, että me ollaan lähtökohtaisesti siitä kaikki samaa mieltä, että se on, paljastan sen vähän myöhemmin, mitä se on. Tai itse asiassa en paljasta, mitä se on, niin pitkälle mä oon vielä päässyt, ehkä päästään yhdessä sinne, mutta mä voin koittaa nostaa esiin, miten aika ilmenee. Joka on niin kuin mielenkiintoinen pointti, että milloin me voidaan ajatella, että joku ilmenee ja milloin se, joka meille ilmenee, niin joskus sanotaan, että se on jopa olemassa. Ja tästähän filosofiassa on paljon kysymys, että kaikennäköistä ilmenee ja sitten väitellään siitä, että mikä siitä oikeasti on. Tämmöisillä lähtökohdilla. Ja tietysti mä näen asian niin, että vähintäänkin ihmiskunta, ehkä vielä vähän laajemminkin, en uskalla sen rajatumista, tai uskalla ihan niin tarkasti rajata, mutta että se millä tavalla me asioita me tarkastellaan niitä yhdessä. Ja se tarkoittaa sitä, että me jollakin tavalla kehitetään semmoista keskustelua, jossa me viedään niin kuin viisautta eteenpäin ja löydetään lähtökohtia ja kuljetaan niitä eteenpäin ja jatketaan, niin kuin jotkut sanoo, Oakeshott esimerkiksi, ihmiskunnan keskustelua. Ja silloin se olisi niin kuin tärkeää, että me löydetään ne lähtökohdat, mistä me jatketaan sitä keskustelua. Ja tällä tavalla mäkin aion tässä edetä nyt. Eli en niin, että kertoisin teille, että mitä mä nyt oikeasti ajattelen ajasta tai jotain semmoista, vaan lähden pohtimaan, että mitä ihmiskunta on nyt sitten löytänyt, miten se on hahmottanut aikaa. Ja siinä mulla on tämmöinen ehkä sen verran sanoa, että mä oon ajatellut, että taas 15 minuuttia, katsotaan kommenttina aikaa, mutta nythän mä voin vallan hyvin puhua kaikessa rauhassa ja voidaan keskustellakin, jos niikseen tulee ja päästä vaikka aikaisemmin kahville. No mulla semmoinen, että joskus on joskus saanut ihmiset semmoisen vaikutelman, niin kuin, luotua semmoisen vaikutelman, että tuossahan on lukenut ja oppinut ihminen. Ja minulla onkin semmoinen salaisuus, että mä niin onkin lukenut valikoidusti ja sitten napannut sieltä ja sitten ihmiset on saaneet sen vaikutelman, että katoppas vaan, että siinäpä on laajasti lukenut. Ja mutta teille paljastan tämän salaisuuden, että mä usein katson tämmöisestä tietosanakirjasta kuin Historisches Wörterbuch der Philosophie asiat ennen kuin mä menen jostakin puhumaan, esimerkiksi nyt. Ja tämä on semmoinen että harmi, että tätä ei ole englanniksi tai vaikkapa suomeksi olemassa. Se olisi musta vaikuttaisi jopa ihmiskunnan sivistystilaan merkittävästi, jos näin olisi. Tämmöinen tietosanakirja, joka Saksassa tehtiin 37 vuotta alkaen vuodesta 1972, ja siihen osallistui 1500 niin kuin alansa arvostettua huipputuntia, jotka keskenänsä. Vaikkapa tämä hakusana Zeit-aika, niin tässä nyt oli varmaan parikymmentä kirjoittajaa, jotka on semmoisia ihmisiä, joita mä arvostan, ja mä oon sitä 25 vuotta lukenut aina silloin tällöin jonkun hakusanan sieltä. Suoraan sanottu aika tylsää tekstiä, sieltä nyt ei kauhean semmoisia tarinoita niin valtavasti ottaa, että tämmöistä elävöittävää elementtiä, mutta kuivan asiallista ja aivan loistavaa sitaattia. Niin ajattelin, että lähtökohta, toivottavasti en Esa sun varpaille tässä astu, mutta tämän voi hahmottaa monestakin suunnasta. Niin lähtökohta, että teille vähän selvitän se, että kuinka Historisches Wörterbuch tämän ajan hahmottaa. Ja ihan ensiksi, millainen niin kuin jako tässä tietosanakirjassa on tälle hakusanalle aika.
että lähdetään esikreikkalaisesta ajasta, voidaan lähteä vielä varhaisesta persialaisesta uskonnoistakin, siihenkin sinne vihjataan, mutta ei mennä sen paremmin. Eli ensin esikreikkalainen aika ja sitten tulee antiikki. Ja usein me ajatellaan tietysti, että no antiikki se on sitä mennyttä ja se ylitetään ja voidaan sivuuttaa, mutta mä olen siinä vähän eri mieltä siinä mielessä, että kuten tiedämme, niin tämä länsimainen kulttuuri, jonka lapsia me jollakin tavalla olemme, niin jos sitä miettii, että millä tavalla se on eronnut kaikista muista korkeakulttuureista, joita maan päällä on elänyt, niin siinä on semmoinen omituinen piirre. Voidaan sanoa, että luonnontieteen keksiminen ja näin edelleen, mutta ehkä semmoinen outo omituinen piirre, joka ei välttämättä tule heti mieleen, on se, että se on ainoa tämmöinen niin kuin korkeakulttuuri, joka on lähtökohtaisesti palvonut jo kuollutta mennyttä kulttuuria, eli antiikkia. Joka on omituinen seikka, että satoja vuosia lahjakkaammalle nuorisolle opetettiin kieliä, joita kukaan ei ole enää puhunut niin kuin satoihin vuosiin, kreikkaa ja latinaa. Ja se on niin kuin outo asia. Ja siltä kannalta ne, mitä pitkään sitten arvostettiin, että emme koskaan pääse noin korkealle kuin antiikissa päästiin, filosofit Platon ja Aristoteles, niin kun tämä on sitten satoja vuosia imeytynyt meidän kulttuuriin, niin se jälkiä löytyy yhä. Vaikka me sanottaisiin, että me olisimme päästy sitä yli, niin se on jollakin tavalla jo ehtinyt sillä tavalla imeytyä meidän kulttuuriin, että me sivistymme, ymmärrämme enemmän itsestämme, jos me lähdemme sieltä asti. Ja historisessa Wörterbuch, aina kun se on mahdollista lähteä antiikista asti, mutta vaikkapa hakusana itse selbst, niin ei lähde, koska antiikissa semmoista ei ollut. Eli sitten antiikki, Kreikka ennen Platonia ratkaisevaa kohtaa, Platonista poetikseen ja sitten uusi ja vanha testamentti. Seuraa keskiaika, keskiaikainen skolastiikka, arabialainen filosofia, juutalainen filosofia ja islam. 4. kohtana humanismi ja renesanssi. Sitten mennään vuosisatoina, 5. kohta 1600-1700-luku Cassandista Lambertti, joka oli niin kuin juuri ennen Kantia, ratkaiseva askel ennen Kantia, he oli kirjeenvaihdossa ja voi jopa sanoa, että Lambertilla olisi ollut joitakin ansioita myös fenomenologian synnyssä. 1800-1900-luku Kantista nykyaikaan. Kohta 7, joka on nyt meille, tälle yleisölle, eikö vaan semmoinen ratkaiseva ja tärkeä kohta, että aikafysiikassa ajan mittaaminen. Eli tämmöinen segmentti. Ja tässä kokonaisuudessa, mikä historisessa Wörterbuch tästä esittää, niin tämä on 6,5% näin suht tarkkaan sanottuna koko siitä tekstimassasta. Ja jotenkin se, mitä yritän tässä miettiä, että jos me aika usein otetaan se annettuna, että aika on ennen kaikkea fysiikan asia, ja minusta näyttää, että fysiikassa ajan tarkastelu on ajautunut jonkinnäköiseen kriisiin, se on menettänyt siitä otteen, niin ehkä jos me haluttaisiin nyt löytää se tapa, millä aika pystyy tarkastelemaan fysiikkaa, niin ehkä me olisi hyvä avata sitä, ottaa jollakin tavalla laajempi tarkastelu fysiikassa, tavallaan ehkä aloittaa se jossakin määrin uudestaan, jotta se saisi otteen fysiikasta, ajasta. Sitten yhteiskunta, kulttuuri ja kirjallisuus, jossa käydään aikakokemusta, ajankäyttöä, aikaorganisaatio, subjektiivista aikaa, aikakulttuuria, ja sitten B sieltä aikakirjallisuudessa. Ja sitten vielä rohkeasti historisessa Wörterbuch ottaa vielä aikakäsitys Euroopan ulkopuolisissa kulttuureissa ja käy läpi, mitä se on Intiassa, Kiinassa ja Japanissa ymmärretty, tämä aikakäsitys. Eli tämmöinen, niin kuin, jos me ajatellaan, kuten yritän, niin semmoisena ihmiskunnan keskusteluna, mihin me on päästy, kun me on valtavat, niin kuin monet sukupolvet, hyvinkin niin kuin viisaita ihmisiä on tätä parhaansa mukaan pohtinut, niin mikä me siitä niin kuin laajassa mielessä tiivistää. Ei meidän tarvitse päätyä siihen, että se on sitten kirjallisuuden käsitys, mutta me voidaan avata sitä, että millä tavalla se olisi fysiikan käsitys. No, tässä oli tämä ajallinen hahmotus, ja yleensä voisi sanoa, että filosofiassa voidaan hahmottaa niin kuin ajallisesti ja rakenteellisesti. Yksi mahdollisuus ajatella, että meillä on kaikki asiat voidaan näiden kahden seikan kannalta mennä. Ja kun lukee sen koko hakusanan Zeit ja miettii, niin, ja pohdin sitä ja luin edestakas, niin päädyin
tämmöiseen diaan, jossa mulla oli ensin tuplasti enemmän tekstiä ja mä ajattelin, että ei sitä kukaan hahmota ja rohkeasti otin niitä pois. Ja koitan nyt vähän selittää semmoinen kuin peruskuviona, kuinka tämä sanakirja hahmottaa sen ajan. Eli ratkaiseva askel täällä alussa, täältä salaa vilkkuilee, hyvin jemmattu täältä, oli, että antiikin filosofit löysi abstraktin käsityksen ajasta. Ei ole niin, että kaikissa kulttuureissa olisi käsitys ajasta, ei ole kaikissa kulttuureissa löydettävissä sanaa ajalle, käsitettä ajalle, näin edelleen, että ei se ole mitenkään selviö, että semmoinen niin kuin abstrakti aikakäsitys on. Antiikissa nämä filosofit, joilla ei ollut muuta tekemistä, niin alkoivat pohtia abstraktia asioita ja saivat semmoisen idean tai ajatuksen, että olisi jotakin sellaista, joka erottuu tapahtumisesta ja ikuisuudesta, ja alkoivat kutsua sitä kronokseksi, alkoivat kutsua tätä abstraktia seikkaa ajaksi. Ja mä oon luullut niin, että ennen kuin nyt luin tätä hakusanaa, että sitten se, että mitä tämä tarkoittaa, tämä abstrakti käsitys ajasta, että se on mennyt, nykyinen, tuleva, kun se usein yhdistetään, kuten tiedämme, aina Aristoteleekseen, ei nyt aina, mutta kovin usein, että ajassa on kysymys siitä, että suhteutuu menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus. Mutta nyt sen verran sivistyin, kun luin tätä sanakirjaa, että itse asiassa se tulee aika laajasti Anaximandrokselta, Hesiodokselta, Solonilta, Parmenidelta, Empedokselta, Platonilta ja Aristoteleelta. Semmoinen käsitys, että aika olisi mennyt, nykyisyys, tuleva. Eli antiikissa löydettiin aika, semmoinen abstrakti käsitys, joka eroaa tapahtumisesta ja ikuisuudesta, ja sille annettiin sisältö, että se on se, joka suhteuttaa menneisyyttä, nykyisyyttä ja tulevaisuutta. Tätä on aika. Eli aika ilmenee menneisyyden, nykyisyyden ja tulevaisuuden suhteuttamisessa. Tämä on, sanotaan, se on totuusajan ilmenemistä. Eli kuten Esakin tuossa jo mainitsi, ja tähän käännetään ihan syystäkin monella tavalla, että tämä on hankala tämä, mikä Arit Muumenos, vai mikä siinä nyt onkaan, siis tämä luku, eli aika on liikkeen luku aiemman ja myöhemmän mukaan. Kuuluisa kohta Aristoteleen fysiikasta, jota usein kutsutaan ajan määritelmäksi. Ja siitä on iso riita, että onko se vain havainnollistus, esimerkki, vai onko se oikeasti tarkoitettu määritelmäksi. Ja sitten myös, että miten se on näin. Se on niin kuin outo monella tavalla, että ensinnäkin mitä tuo luku tarkoittaa, usein se käännetään mittana, että sitten saisi jotain tolkkua. Ja mitä ihmeen tolkkua on siinä, että se on aiemman ja myöhemmän mukaan, sehän on ilmiselvästi kehällinen. Ja kaiken lisäksi vielä tuo liike, siis kineesis, mikä siinä on, miksi ihmeessä se on liike, kineesis eikä metaboleen muutos, koska siis eihän se nyt ole pelkästään liikkeessä, vaan myös vaikka auringossa kellastuva kirjan kannessa tulee ajan vaikutus esiin. Mutta kineesis oli siihen aikaan laajempi ratkaisu, mutta ei mennä, sitä on oppineet kinastelleet ihan kaikki. Mutta tämä hahmotus, täällä alhaalla oleva hahmotus on jotenkin sellainen, josta sitten länsimainen käsitys ajasta on lähtenyt vähän kahteen eri vaihtoehtoon. Eli fysiikan puolella, joka lähtee sikäli on hyvin aristotelinen, että se ajattelee, että aika on fysiikan aihe. Ja tämähän ei ole mikään itsestäänselvyys. Aikaa ilmenee ajatuksissa vaikka missä. Ja lähdettiin kuitenkin siitä, ja tämä on juuri sitä, että me antiikin perintöelämässä niin vahvasti, että kun ne, jotka toimitti Aristoteleen luentomuistiinpanot, ei ole säilynyt näitä varsinaisia kirjoitettuja ja julkaistuja tekstejä, no pari palasta sieltä sun täältä ja ehkä jotain pientä konstruktiota, mutta se, mikä meille on päätynyt Aristoteleen tuotannosta, on hänen luentojensa sisäpiirin muistiinpanot. Ja siksi ne on niin tolkuttoman vaikeita. Eihän niistä saa mitään tolkkua, saa lukea 10 kertaa ja alkaa pikkuhiljaa hahmottaa todella vaikeita tekstiä. Ja siksi tämä, myös sitten se aikahommakin on vaikea, mutta myös sitten, että nämä muistiinpanot on niin kuin aseteltu, jaoteltu myöhemmin. Ja jotkut on sitten kyseenalaistaneet sen, että miksi ihmeessä tutkimusajasta on sitten fysiikassa, kun aika ilmenee laajemminkin. Ja
Mutta meidän kulttuuri on omaksunut sen peruslähtökohdan monessa tapauksessa, että aika on ennen kaikkea fysiikan asia. Eikä mun ole tarkoitus sitä kyseenalaistaa, vaan miettiä, että miten ehkä laajemmasta perspektiivistä voitaisiin sitä avatakin. Ja jos tässä ohimennen sanoo, niin tämähän on siis fenomenologian puolella Martin Heideggerin niin kuin se perusväite, eli oleminen ja aika, varhainen pääteos Sein und Zeit, niin sen pointtihan on vaan, että tähän asti on aikaa tarkasteltu vain fysiikan kontekstissa, ja tämä on ollut virhe, aikaa pitää tarkastella koko olemisen kannalta, ja tämä on se väite. Musta se ei ole vielä onnistunut, mutta voisi ehkä onnistua. No niin, eli fysiikkalinjalla niin ollaan sillä kannalla, että fysiikka lähtökohtaisesti on paikanvaihdoksen tai muutoksen periaatteiden tuntemista. Tämä on niin kuin fysiikan, totta kai se on sitä muokkaantunut, niin mä en tarvitse enää olla siihen sitoutunut, mutta lähtökohtaisesti. Ja Aristoteleen fysiikka tarkastelee tätä, ja sitten on otettu sellainen lähtökohta, että me vaikka kaiken viisareilla ja muutenkin tilallistetaan se aika, kun sitä mitataan. Sen kautta me saadaan sen mitattua. Ja ymmärtääkseni näin, voitte tämän kiistää, mutta aika laajasti ollaan sitä mieltä, että aika on vähän kadonnut sieltä Einsteinin, mitä aika siellä on, ei kai mitään. Ja sitten ei myöskään näissä viimeisimmissä yhtälöissä, niin onko siinä kokonaisteorioissa, niin ei kai siellä ole ajalla. Voitte kiistää kyllä, mutta mitään, ei sille tarvita aikaa. Entropia tietysti sitten semmoisena, jota voidaan pohtia. Eli tämän kautta, että me on edetty lähtien sieltä aika kapeasta Aristoteelista lähtökohdasta, on päädytty siihen, että aikaa ei ole. Sitten tämmöinen vaihtoehtoinen linja, joka on aika ehkä jäänyt tässä varjoonkin, niin on pohdittu, siis tämä mainittu Lambert kirjoitti Kantille, että aika on kohteiden tietämisen välttämätön ehto kirjeenvaihdossaan. Ja silloin jotenkin aika hahmotetaan laajemmasta lähtökohdasta kuin fysiikassa, ja sitten sanotaan vaan, että aika on sitä, että nämä järjestyy, menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus. Tästä ajassa on kysymys, ja tätä niin kuin aika tekee. Se on niin kuin, että me ollaan ajassa, eikä sitä päästä mihinkään, ja näin se ilmenee. Se on niin kuin tavallaan erilainen lähestymistapa siihen, miten aika ymmärretään. No, mitä ongelmia meillä tässä sitten on? Ja ongelmien kanssa mä en tarkoita sitä, että vaikkapa tuo fenomenologisempi puoli, että se olisi ongelmaton. Ei missään nimessä. Ongelmia, lähtökohta on minusta selkeä, voitte sen kiistää tai voitte yrittää sen kiistää, mutta joka puolellahan meillä ongelmia on. Ja jos me ollaan niin kuin tieteen ja tutkimuksen parissa, niin me käsitellään ongelmia. Me ei tarvitse niitä pelätä. Eikä se tarkoita, että nostaa esiin ongelmia, että syyttäisi jotakin kohtaa, että se on huono. No, mua on niin kuin mietityttänyt, kun luin tämän Rovellin suomennetun teoksen, että ajan luonne nimellä suomennettu, jossa kerrotaan tällaisia seikkoja, että on kulunut yli 100 vuotta siitä, kun opimme, että maailmankaikkeudessa ei ole nykyhetkeä. Ja nämä niin kuin kummastuttaa mua, että miten ihmeessä näin voi joku sanoa, siis että opimme, että ei ole nykyhetkeä sillä nykyhetkellä, joka oli silloin. Siis niin kuin mulla menee ajatukset solmuun, että eikö tämä nyt ole jotenkin ilmeisen ristiriitaista. Koko ajatus siitä, että maailmankaikkeus on nyt olemassa tietynlaisena ja muuttuu ajankuluessa, ei yksinkertaisesti enää toimi. Niin mä en pääse siitä, että mitä tästä mukaan jää jäljelle. Ja sikäli kun mennään tätä fysiikkalinjaa, niin jos sieltä nostaa vielä ongelmaa, niin vaikkapa Putnam 67 ja Weingarkis kommentoi sitä myöhemmin ja näin edelleen, niin pohti sitä, että itse asiassa ei meidän tarvitse enää käyttää aikamuotoja. On olemassa tapahtumia, jotka ovat tulevaisuudessa minun koordinaatistoni suhteen, jotka samalla ovat nykyisiä sinun nykyisyydessä sinun koordinaatistoni suhteen. Eli jos me otetaan Einsteinin malli ajasta vakavissaan, niin ei meillä ole enää järkeä käyttää aikamuotoja, mutta niinhän me koko ajan käytetään. Ja onko meillä mitään järkeä sanoa sitä, että sillä hetkellä tämä hahmotus, että nykyhetki olisi jotenkin priorinen, niin päättyi. Eli nämä on musta ongelmia. Ja minusta Rauhala on ihan oikein ottanut asian sillä lailla tarkasteltavaksi, että keskustellessaan Hesarissa syksy Räsäsen kanssa, valitettavasti Rauhala oli
se ihan pieniä jotain niin kuin köhän poikasta, että hän ei uskaltautunut tänne tulemaan, mutta varmaan joskus myöhemmin voidaan tästä jatkaa. Niin tässä keskustelussa pohti sitä, että fysiikan tutkimus ei voi osoittaa arkisia käsityksiämme perustavanlaatuista asioista, kuten ajasta, avaruudesta ja olemisista pohjimmiltaan virheellisiksi. Eli kun meillä on antiikista lähtien, ja se on niin kuin historiassa tullut meille tarkoittamaan aikaa, tämä menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus, niin kuinka ihmeessä me voitaisiin nyt yhtäkkiä alkaa sanoa, että sitä ei olekaan tai se tarkoittaa jotakin muuta? Kuinka me voidaan tehdä näin? Mikä oikeuttaisi meitä, niin kuin, voidaan sitten alkaa puhua teestä tai sitä, että teetä ei siis tee kellonaikaa tai jotain semmoista, mutta miten me voitaisiin, mä en niin kuin hahmota tätä, jos voitte sen mulle kertoa, niin on kiitollinen, on mielelläni opin. Mutta että kuinka me tämmöisistä, niin kuin se olisi musta vastaavaa kuin, että nyt aletaan kutsua kakkosta kolmoseksi, ihan vaan koska me nyt halutaan alkaa kutsua tai värejä ääneksi tai jotain sellaista. Eli ongelma, pistin vaan tähän, tätä aion lukea, mutta kuitenkin vaan sen, minkä laitoin teille silloin, kun aloin joskus, siitä on jo aikaa miettiä, että mistä haluaisin puhua tai keskustella teidän kanssanne, niin juuri tämä, että miten ihmeessä, mikä oikeuttaisi meitä alkamaan kutsua jotain muuta kuin mennyt, nykyvä, tuleva ilmiötä ajaksi, ja miksi ihmeessä me ei enää voitaisiin kutsua tätä ajaksi, ja eikö se tosiaankaan meille enää ilmene, jos me sanotaan, että aikaa enää ei ole. Ja tämä niin kuin mua hämmästyttää. Ja tämä on tuossa, jos sallitte pienen mainoksen, niin ensi viikolla pitäisi tulla painosta tämä tämmöinen niin kuin kirja, jossa mä tätä jonkin verran tuolla käsittelen otsikolla filosofia ja tämä elämä, jossa se keskimmäinen osuus käsittelee näitä fysiikan teemoja. No. Hyvä. Mainiosti menee, koska tässä on enää 2 diaa, niin niihin voin käyttää hyvin sen 5 minuuttia. No niin, kaikessa rauhassa on sitten mennyt. Eli vielä semmoinen yritys hahmottaa tätä kokonaisuutta, ehkä rakentaa jotain taustaa mahdollisuutta, niin että meillä olisi tämmöinen 3 tai 4 perusmahdollisuutta hahmottaa. Einsteinin kannalta aikaa ei enää ole, aika on illuusiota, ja se voisi nähdä myös, että se olisi paluu myyttiseen aikaan ennen survalaisuutta tarkoittaen sitä, että historisessa Wörterbuch esittää, että myyttisen aikana aikaa ja tilaa ei usein erotettu. Ja näinhän Einstein jättää tekemättä. Minusta se on ihan järjetöntä, mutta whatever. Itse on enemmän, jos verrataan Einsteinia ja Lorentzia, niin on huomattavasti vakuuttuneempi Lorenzin näkemyksestä, joka oli siis Einsteinin oppi-isä ja niin kuin jota Einstein melkein palvoi. Ettei ole ketään niin suurta ajattelijaa kuin Lorenz elämänsä loppuun saakka. Ja 22 California Institute of Technologyssa niin Lorenz piti semmoisen esitelmän, että ja alkuunhan suhteellisuusteoriaa kutsuttiin Einstein-Lorentz-teoriaksi. Että hänen mielestään ei pitäisi mennä suhteellisuusteoriaan, koska ei ole mitään syytä luopua hänen mielestään semmoisista eduista, kuin että aika ja tila voidaan erottaa toisistaan ja samanaikaisuus voidaan määrittää. Ja siksi meidän ei pitäisi mennä Einsteinin kelkkaan, vaan pysyä Lorenzin kelkassa, koska hänen eetteriteoriallaan voidaan selvittää kaikki ne kokeet yhtä lailla kuin Einsteininkin kannalta. Ei ole kokeellista syytä päätyä mieluummin Einsteinin kuin Lorenziin. Ja sitten fenomenologia, joka lähtee siitä, että aika ilmenee, mennyt nykyisyys tuleva ilmenee. Ja jos nyt yhden semmoisen hahmotuksen menemättä, ei ole tarkoitus käsitellä fenomenologista näkemystä ajasta, mutta vaikkapa Hegel sanoo, että aika on käsite itse, joka on siellä. Mä oon koko lailla samaa mieltä. Ja semmoinen jännittävä homma, että esimerkiksi Heideggerkin haluaa palata siihen edeltäviin, että hänestä Aristoteleen aikakäsitys on jo rappeutunut, pitää mennä sitä edeltäviin, niin tavallaan se on rinnasteista Einsteinin kautta, että mennään vielä varhaisempaan. Ei sitä tarvitse niin kuin kutsua pejoratiivisesti myyttiseksi. Ja se, mikä minua on kiinnostanut, jota mä en ole vielä ehtinyt riittävästi pohtia tai miettiä, niin on sellainen seikka, että Bergson, niin tiedätte sen kuuluisan debatin Einsteinin kanssa, joka on ihan omituinen sen jälkimmäinen, mietti kestoa Duré ja koitti yhdistää näitä kahta puolta, kokemaamme aikaa ja fysiikkaa.
ja miettiä, että kuinka se oikein tehdään. Ja tämä on semmoinen, mikä mua kiinnostaa. Että jos se aika, mitä me koetaan, se todellinen kokemuksemme aika, ja sitten on fysiikan tee tai jotain semmoista, jos ne on täysin erilliset, niin miksi meitä kiinnostaa se todellisuus, jossa me ei eletä? Niin musta se projekti etsiä niille yhteistä on kiinnostava. Ja Bergsonin projekti on juuri tämä. Ja ihan viimeinen dia. Onko vielä hetki aikaa? Pari minuuttia. Niin tämmöinen anekdootti, että Bergson ja Lorentz, fyysikko ja filosofi, matemaatikko, niin ystävystyi jossakin vaiheessa tuossa. Ja olivat sitten, Bergson kutsui Lorentzin kahdenkeskiselle illalliselle ja kertoi sitten jotenkin siitä, että kiitti Lorentzia muistiinpanosta, jonka oli fyysikolta saanut, ja on sitten tietysti tiedetään kaksosparadoksihomman menemättä siihen tai kelloparadoksin, niin sitten jotenkin kertoi, että nyt ne on löytäneet yhteisymmärryksen, että tämä filosofi ja tämä fyysikko ovat löytäneet yhteisymmärryksen pyöriessään näiden niin kuin ongelmien äärellä. Ja harmillista on se, että kun Bergson sitten kuoli jonotettuaan siellä Pariisissa ja saadessaan keuhkokuumeen omaa niin kuin suoraselkäisyyttänsä, niin oli sitten antanut leskellensä ohjeet, että polttaa hänen jälkeenjääneensä kirjoitukset. Ja ehkä me olisi sieltä saatu, ja Bergson olisi paljon kuuluisampi nyt, jos olisi niin kuin tutkijapolville uutta tutkittavaa, mutta hän oikeasti poltti ne, harmin paikka, niin jos me sieltä olisikin saatu semmoista niin kuin vihjettä tai ajatusta siitä, että miten ne liittyisi toisiinsa, ja se on se, mikä mua kiinnostaa tai mistä mielelläni kuulisin. Kiitos. No niin, hyvät ystävät. Siitä huolimatta, että tuolla vielä on porukkaa tulemassa, niin me voidaan syytyä sellaisen nykyhetkeen, joka tässä eternalismissa, ja antaa Matias Slavovin kertoa meille, mitä sillä tarkoitetaan tässä viitekehyksessä. Ole hyvä. Joo, paljon kiitoksia. Eli suoraan asiaan. Tämä argumentti, mitä tässä puolustan, on se, että nyt on näkökulmasidonnaisesti todellinen. Tämä argumentti perustuu julkaisuun Eternalism and Perspectival Realism About the Now. Julkaisin sen, sain viime vuonna julkaistua sen Foundations of Physics -tiedejulkaisussa. Jos olette kiinnostuneita katsomaan tätä artikkelia, niin se on avoimesti saatavilla, kun googlaa Eternalism, niin se löytyy sieltä jo. Ja tässä esitelmässä mulla ei juuri ole näitä lähteitä eikä tieteentekijöiden eikä filosofien nimiä, mutta ne löytyy sitten ne viitteet kyllä sieltä artikkelista. Ja ajatuksena tässä on se, että tämä väite, jota puolustan, se on yhteensovitettavissa toisaalta eternalistisen metafysiikan kanssa, jonka mukaan siis se on siis realistinen teoria aikamuodoista. Kaikki aikamuodot, mennyt, nykyinen ja tuleva, ovat yhtä todellisia, ja toisaalta relativistisen fysiikan tässä kontekstissa riittää suppea suhteellisuusteoria sen kanssa yhteensovitettavissa. No aloitetaan. Kysytään, mitä tapahtuu nyt, ja meillä on tässä kaksi paikanluontoista tapahtumaa tai avaruudellisesti erotettavaa tapahtumaa. Kaksi tapahtumaa, jotka ei liity toisiinsa mitenkään syy-seuraussuhteen tavalla. Eli ne on toistensa suhteen ehdottomassa toiseudessa. Ja mitään niin kuin signaaleja, viestejä ei kulje näiden kahden tapahtuman välillä. Ja mä oon valinnut tähän mun keittiössä kahvinkeitin käynnistyy ja sitten ulkona sataa. Toisessa on kahvikeittimen käynnistyminen ja sitten vesipisaret lyö tuohon keittiön lasiin. Ja ajatellaan kolmea eri havaitsijaa. Mietitään ensin samanaikaisuuden suhteellisuuden kautta tätä asiaa. Eli näiden tapahtumien aikajärjestys on suhteellinen. Eli sanotaan, että yksi havaitsija, joka on... Joo, ei mitään. Eli yksi havaitsija, joka on keittiössä liikkumatta, hänelle kahvinkeittimen käynnistyminen ja sateen alkaminen ovat molemmat nyt.
Toinen havaitsija liikkuu kohti kahvinkeitintä. Hänelle tämä kahvinkeitin käynnistyy nyt, siinä missä sateen alkaminen on tulevaisuutta. Ja kolmannelle havaitsijalle, joka liikkuu sitten sitä keittiön ikkunaa kohti, niin tämä kahvinkeitto on tulevaisuudessa siinä, missä nyt sataa. Eli jos ajatellaan että kahta tapahtumaa, niin nämä kolme havaitsijaa ei ole samaa mieltä niiden molempien tapahtumien nykyisyydestä. He on kaikki samaa mieltä siitä, että ne tapahtumat tapahtuu määrätyllä tavalla niin kuin tapahtuu. He on näistä tapahtumista avaruudellisesti etäällä, he ei vaikuta niihin tapahtumiin. No toinen esimerkki sitten lähestytään enemmän samanaikaisuuden konventionaalisuuden kautta. Eli otetaan kaksi tapahtumaa, jotka on inhimillisesti katsoen kaukana toisistaan, mutta kosmisesti katsoen tietysti hyvin lähellä toisiaan. Sanotaan, että tässä on yksi tapahtuma, joka on lounaan syöminen maapallolla, ja sitten toinen on, että Marsissa mönkijä ottaa kuvan. No nyt tietenkin, kun nähdään nämä molemmat kuvat ja vaikka toi kuva, minkä toi mönkijä on ottanut, niin tässä tapauksessa nyt tiedetään, että se kuva on otettu ensin ja sitten me vastaanotetaan se sen jälkeen, koska tietenkin ne sähkömagneettiset signaalit sieltä Marsista tulee maapallolle äärellisessä ajassa. Mutta kun verrataan näitä, ajatellaan, että kaksi tapahtumaa on täysin erillisiä toisistaan, niin missä järjestyksessä ne tapahtuu? Lounaan syöminen maassa ja kuvan ottaminen Marsissa. No, se voidaan sanoa aika itsestäänselvästi, että molemmat tapahtuvat nyt itsensä suhteen aika-avaruudessa samalla tavalla kuin ne molemmat tapahtuvat tässä itsensä suhteen aika-avaruudessa. Mutta ei ole mitään tunnettua keinoa yhdistää välittömästi kahta paikanluontoista tapahtumaa, jos mitkään signaalit ei liiku näiden kahden paikanluontoisten tapahtuman välillä. Ja tästä voidaan päätellä, että nyt ei ole universaalia kaikkialla sama. Eli vaikka se nykyisyys, mikä meillä on tässä luentosalissa nyt, no se nyt on käytännössä, aproksimoidaan, se on meille kaikille ihmisille sama. Mutta sitten kun tästä lähdetään ja laajennetaan ja mennään kauas avaruuteen ja toisiin galakseihin ja niin edelleen, niin ei voida sanoa, että siellä joku tapahtuma on ehdottomasti samanaikainen sen kanssa, että minä vaikka nyt puhun tässä. Eli yhden havaitsijan nykyisyys voi olla toisen menneisyys ja kolmannen tulevaisuus. Ja tämä motivoi eternalismia. Mennyt, nykyinen ja tuleva ovat yhtä todellisia. Ja tässä mielessä voidaan ajatella, että jännitteisessä suhteessa presentismin kanssa, jonka mukaan nykyisyys on mennyttä ei enää ole ja tulevaisuutta ei vielä ole. No nyt tietysti kun puhutaan ajan luonteesta ja vaikka presentismin ja eternalismin välisestä väittelystä, tai tämä on siis ajan metafysiikka, johon itse olen perehtynyt, tai puhutaan vaikka olioiden persistenssistä, puhutaan perdurantismi, endurantismin väittelystä, niin tietysti ei ole semmoista ei ole mitään yksinkertaisia deduktiivisia argumentteja yhden kannan puolesta, joka sitten kumoaa toisen, mutta se voidaan sanoa, että presentismi on ristiriidassa samanaikaisuuden, suhteellisuuden ja konventionaalisuuden kanssa. Ja ajatellaan, että vaikka tällainen oletettu fakta, hetki kun Betelgeuse räjähtää, Michael Jackson on joko elossa tai kuollut. Presentistin mukaan tämä olisi tosiseikka, mutta sitten taas eternalismin mukaan tällaista tosiseikkaa ei ole. Ja miten sitä voidaan perustella? No, tässä on kaksi eri näkemystä samanaikaisuudesta, mitkä molemmat kuuluu suppeaan suhteellisuusteoriaan, josta on tietysti 1900-luvulla ja vieläkin jonkun verran väitellään, että missä suhteessa nämä kaksi eri määritelmää on toisinsa. Mutta samanaikaisuuden suhteellisuus, eli yhdessä koordinaatistossa tämä henkilö voisi olla elossa, toisessa voisi olla kuollut, hetken jolla Betelgeuse räjähtää. Mutta sitten jos vedotaan samanaikaisuuden konventionaalisuuteen, niin siinä ajatuksena on se, mulla ei nyt ole tässä sitä teknistä esitystä, mutta jos ajatellaan, että vaikka pystyttäisiin kahden paikan väliltä lähettämään sähkömagneettisia signaaleja, voidaan todeta, että niiden edestakainen matka, siinä kestää sama aika, mutta yksisuuntainen matka, eli valon isotrooppinen nopeus, sitä ei kokeellisesti voi varmentaa, jolloin sitten
monet päätyy ajattelemaan, esimerkiksi Einstein itse ja sitten muut, esimerkiksi Reichenbach ja Grünbaum 1900-luvulla, että kahden paikanluontoisesti erottavan tapahtuman aikajärjestys on konventionaalista, se riippuu synkronisointiparametrin valinnasta. Ja jyrkimmillään tästä sitten seuraa se, että no varsinkaan jos ei mitään viestejä mene kahden tapahtuman välillä, niin ne ei ole missään määrätyssä aikajärjestyksessä. Joo. No seuraavaksi totuuden tekijöihin. Nyt tässä, kun annan näitä esimerkkejä totuuden tekijöistä, niin nyt tässä näiden esimerkkien tarkoituksena ei tietenkään ole sanoa, että jotenkin totuus olisi niin kuin, aina jotenkin ongelmattomasti saavutettavissa tai triviaalia tai jotain. Tietenkin on paljon asioita, joita me ei tiedetä, jonka totuutta me ei tiedetä. Mutta mä otan nyt tämmöisen, mitä mä pitäisin paraatiesimerkkinä totuudesta, eli totuuden vastaavuusteorian ja totuuden tekijät. Eli ajatellaan vaikka, väite, tämä pöytä on olemassa tässä, no mikä tekee tästä väitteestä totta? No todellisuudessa tulee olla joku totuuden tekijä, joku asiaintila, prosessi, fakta, joka tekee sitä vastaavasta väitteestä totta. No jos tämä nämä totuusteoriat on tietenkin, kuultiin vähän erilainen totuusteoria aikaisemmin ja filosofiassa niin kuin pilkkaan väittelyn kohteena on muitakin totuusteorioita toki. Mutta tämä on ehkä semmoinen, niin mä pitäisin tätä niin paraatiesimerkkinä tätä vastaavuusteoriaa, että mikä tekee jostakin totta. Niin nyt kun kysytään sitten, että mikä tekee nykyisyyttä koskevista väitteistä totta, että mikä olisi semmoinen nykyisyys tuolla todellisuudessa, mitä me pystytään jotenkin meidän teorioilla ja väitteillä jahtaamaan. No yksi mahdollisuus on ajatella tapahtumia. Niin kuin tässä artikkelissa argumentoin, että tapahtumat ovat tässä relativistisessa viitekehyksessä perustavia entiteettejä sen takia, että ne on olemassa itsenäisesti ja ennen havaintoa. Vaikka nyt katsotaan aurinkoa, niin me nähdään se semmoisena, kun se oli 8 minuuttia sitten, että vaikka jotkut ydinreaktiot auringossa, jotka aiheuttaa sitten meidän havainnot, ne tapahtuu ennen ja riippumatta havaitsijasta. Ja tässä on selkeä niin kuin kausaliteetin epäsymmetria tässä tapauksessa. Ja sitten siitä tapahtumasta se tieto välittyy äärellisessä ajassa sähkömagneettisten signaalien tai sitä hitaampien signaalien välityksenä meille. Mutta nyt sitten oma käsitykseni on, että nämä tapahtumat on kuitenkin aika muodottomia. Eli otetaan vaikka sieltä jostain auringosta se ydinreaktio, niin siinä ei ole post-it-lappua, jossa lukee mennyt, nykyinen tai tuleva. Ja näin sanoisin, että tapahtumat eivät ole aikamuodot eivät ole tapahtumien ominaisuuksia. No, se, mikä tässä näkökulman realistisessa teoriassa, mitä esitän, on, että näkökulman valinta on se totuuden tekijä. Se tekee aikamuotoja koskevat väitteet tosiksi. Eli tässä oli se jo aikaisemminkin mainitut 3 havaitsijaa. Sanotaan, että yhdelle havaitsijalle 2 tapahtumaa tapahtuvat samaan aikaan nyt. No, se onkin sitten tietenkin aika haastavaa selvittää, että mistä me tiedetään, että ne tapahtuu samaan aikaan. No, käytännössä siihen käytetään kelloja, mutta sitten miten ne synkronisoidaan, siihen tarvitsee jonkun standardia ja niin edelleen. No, jos yhdelle tapahtuu samaan aikaan, toiselle tapahtuu perättäin eri liiketilassa, eri gravitaatiotilassa, ja kolmannelle tapahtuu myös perättäin, mahdollisesti käänteisessä järjestyksessä. Ja näin voidaan ajatella, että kaikilla 3 havaitsijalla on oma nykyisyytensä. Eli mitä tapahtuu nyt jotenkin, perustuu koordinaatiston valintaan, se on jotenkin paikallista. Ja mihin tätä voisi verrata, jotta tämä tulisi ymmärrettävämmäksi, kun puhun näistä aikamuodoista ja näkökulmista. No tämä on niin kuin vertauskuva, tämä ei tarkoita sitä, että tässä verrataan 2 asiaa, ne olisi täysin samanlaisia. Mutta näissä relativistisissa yhtälöissä voidaan verrata Lorenzin muunnoksia ja sitten tätä relativistista Doppler-ilmiötä. Eli verrataan aikamuotojen suhteellisuutta sähkömagneettisen spektrin
taajuuden suhteellisuuteen. Tässä on liikkumattoman lähettimen aallonpituus lambda 0, sitten on lähestyvä lambda plus, sillä on korkeampi taajuus verrattuna tähän lambda 0, ja sitten on loittoneva lambda miinus, jolla on matalampi taajuus kuin lambda 0. Eli puhutaan yhdestä määrätystä sähkömagneettisesta aallosta, mutta riippuen siitä koordinaatistosta, mikä valitaan, ne saa eri koordinaatistoissa, se suhde saa eri arvon. No nyt 2 kysymystä. Mikä määrää tapahtuman nykyisyyden ja mikä määrää sähkömagneettisen spektrin taajuuden? No taaskin kysymyksessä on vertauskuva. Ykkösessä viitataan enemmän sanotaan niin kuin aikaan ja kakkosessa enemmän olkoon vaikka väreihin. Ei puhuta niin kuin täysin samoista asioista, mutta näiden välillä on kuitenkin samankaltaisuutta. Eli näillä molemmilla kysymyksillä on mun kannan mukaan sama vastaus. Miten se nykyisyys määräytyy, miten joku tietty spektrin taajuus määräytyy, no se on se valittu koordinaatisto määrää sen. Me voidaan puhua sitä määrätystä taajuudesta tai aikamuodosta sen jälkeen, kun me ollaan täsmennetty näkökulma. Ja molemmat suureet tämä aikamuodot, miten ne on määritelty samanaikaisuuden kautta, sen suhteellisuuden kautta ja sitten tämä spektrin taajuus. Nämä molemmat suureet on suhteellisia liiketilaan nähden siinä suppeasuhteellisuusteorian kontekstissa, mutta sitten tietenkin tässä tapauksessa ongelmattomasti ne olisi myöskin sopisi yhteen yleisen suhteellisuusteorian, koska ne on suhteellisia gravitationaalisiin efekteihin nähden. Tässä kanssa yksi selventävä esimerkki, että monesti näissä eternalistisissa teorioissa aikaa ja avaruutta verrataan keskenään. Se ei tarkoita sitä, että ne on täysin samanlaisia. Esimerkiksi oma kantani on se, että itse puolustan kyllä sitä käsitystä, että ajalla on tietty määrätty suunta siinä, missä 3 avaruusulottuvuudella ei ole määrättyä suuntaa. Mutta verrataan aikamuotojen ja värien suhteellista todellisuutta avaruudellisiin sijainteihin. Tämä on Ronald Gearin kirjasta, joka koskee tieteellistä perspektivismiä. Ja tässä on joku havaitsija tuolla Yhdysvaltain kongressin rappusilla, eli tämä Capitol Building tässä kuvassa. Ja hän siinä näkee Valkoisen talon Washington-monumentin oikealla puolella. Eli tuosta näkökulmasta katsottuna on totta sanoa, että se tuo Valkoinen talo on tuon monumentin oikealla puolella. Ja epätotta olisi sanoa, että se on vaikka sen vasemmalla puolella. Silloin kun saattaa kuulostaa triviaalilta, mutta ajatus tässä on se, että kun näkökulma täsmennetään, niin meidän ei tarvitse olla niin kuin skeptisiä tai kyynisiä jonkun tällaisen näkökulmasidonnaisen väitteen totuuden suhteen. No sitten tässä oli, miksi otin tämän kuvan, kun mä valmistelin nämä diat vuosi sitten ja silloin oli just Jenkkien pressanvaalit. Ja mä olin just käymässä tuolla yhdellä konferenssimatkalla 2012, kun oli viimeksi. Silloin oli Obama ja Romneyn välinen vaali, mutta vuosi sitten oli tietysti Trumpin ja Bidenin. Olisi ollut vuosi sitten ajankohtaista, mutta kuitenkin. Eli miten voidaan ajatella nykyhetkeä, sen olemassaoloa, niin se voidaan mieltää indeksikaaliksi, eli ilmaisuksi, jonka totuus riippuu esittämisen asiayhteydestä. Eli eternalismin mukaan kaikki ajat on todellisia, ja nyt riippuu siitä kontingentista paikassa, missä havaitsija on koko aika avaruudessa. Jos ajatellaan avaruutta yleensä, koska jos me ajatellaan kolmiulotteinen avaruus ja sen suhteen täysin irrallinen aika, niin on helppo mieltää se, että kaikki avaruus on olemassa, että minä olen vaikka tässä ja te olette edessä, mutta teille se olisi toisinpäin, että olisitte tässä ja minä olisin teidän edessä. Et voidaan ajatella, että se missä ollaan, se määrää sen mikä on tässä, mutta se ei poista sitä, että kaikki muu avaruus on todellista. Nyt jos ajatellaan neliulotteisesti, niin kuin suhteellisuusteoriassa ajatellaan, niin voidaan ajatella, että se nykyisyys on yhtä todellinen kuin mennyt tai tuleva. Me ei voida olla kaikissa aikamuodoissa samalla tavalla kuin olla kaikissa paikoissa. Me ollaan itsemme suhteen nyt ja tässä. Ja sitten,
ajatuksena on se, että havaitsijasta riippumaton todellisuus itsessään ei ole aikamuotoinen, niin perustavanlaatuisella tasolla ei ole aikamuotoja. Samalla tavalla kuin todellisuus ei itsestään tai millään perustavanlaatuisella tasolla ole sijainnillinen tai värillinen. Mä katson mun seuraavan dian, oli tossa, niin. Eli, no joo, tää on ehkä vähän parempi. Eli me ei ehkä arkipäiväisesti ajatella, että meidän aikamuotoiset väitteet on riippuvaisia tietystä näkökulmasta. Mutta silti voi olla, että me ei myöskään ajatella arkipäiväisesti, että vaikka värejä koskevat väitteet on riippuvaisia näkökulmasta. Jos ottaa tämmöisen esimerkin, eli vaikka sanotaan, että mä oon aurinkoisena päivänä, seison vihreällä nurmikolla ja sanon, että ruoho on vihreä nyt tässä. Niin mun näkemys on se, että tässä väitteessä on 3 indeksikaalia. On se, no, jos lähdetään sitä helpoimmasta tässä, en tiedä kuka väittää, että tässä olisi jotenkin tavallaan niin kuin absoluuttinen ominaisuus tai jotenkin sen jonkun tietyn tapahtuman tai aikavuoden pisteen tai jonkun itsensä ominaisuus. No se on aika selkeästi indeksikaali. Ja indeksikaalejahan on monesti aika helppo tunnistaa. Esimerkiksi päiväkotilapsethan tunnistaa indeksikaaleja, kun sanoo, että meidän iskä ja teidän äiskä. No sitten värit, no ehkä niin semmoinen niin standardi luonnontieteellisempi näkökulma sanoisi, että ne värit ei ole kappaleiden ominaisuuksia, vaan tulee jotenkin siitä niin havaitsejaisen ympäristön vuorovaikutuksesta jollain tavalla. Mutta sitten mä sanoisin vielä, että jos tämä nykyisyys on myöskin indeksikaali. Eli siinä missä niin kuin ruoho on vihreä on totta tietysti näkökulmasta, vihreys ei ole ominaisuus, joka odottaa löytäjäänsä, niin samalla tavalla voisi ajatella, että se nykyisyys ei ole tämmöinen ominaisuus, joka odottaa löytäjäänsä, vaan se todellistuu sen jälkeen, kun se näkökulma on tarkennettu. No nyt olen tässä puhunut enemmän tästä sanotaan niin kuin ontologisesta metafyysisestä näkökulmasta katsoen, joka on se, mitä itse tutkin työkseni. No jos ajatellaan sitten, miten se olisi kokemuksellisesta näkökulmasta, niin kuin tässä äsken kuultiin esitelmä ajan fenomenologiasta, siihen en ole itse niin paljon perehtynyt. Tämä esimerkki, mikä minulla on tässä, niin tämä on ajatuskoe, tämä ei perustu esimerkiksi mihinkään kokeellisen psykologian näyttöön. Mutta jos tämä ajatuskoe, jos tällä on todistusvoimaa, niin saattaa olla, että se nykyisyys ei ole edes kokemuksen näkökulmasta erityinen. No, ajatellaan, tämä on Bradford Scone kirjasta, että ajatellaan havaitsija tai vähän turhan tekninen termi, vaan ihminen, joka on täysin punaisessa huoneessa 3 päivää, maanantaista keskiviikkoon. Ja oletetaan nyt argumentin vuoksi, että tämä henkilö pystyy niin kuin kuvailemaan kokemuksensa sisällöt täysin tarkasti. Että hän niin kuin katsoo näitä punaisia, täysin homogeenisia seiniä, no lattiasta kattoon kaikki on ihan punaista. Se vaan niin kuin jotenkin istuu ja tsiikaa niitä seiniä. No nyt kun niitä verrataan, ajatellaan, että hän tiistaina katsoo, että se olisi se tietty nykyisyys. Tiistaina katsoo sitä seinää, niin onko se kokemuksen sisältö jotenkin, eroaako se maanantaista tai keskiviikosta? Onko se jotenkin eläväisempi tai loisteliaampi tai niin kuin erottuvampi? Onko nykyisyydessä jotenkin kokemuksellisesti mitään erityislaatuisuutta? No, Scone sanoo, että ei niissä ole mitään eroa, ne ei näytä tunnu erilaisilta. No, vaikea tietenkin sanoa, kuinka luotettava tämmöinen ajatuskoe on. Omalla kohdalla, jos sallitaan tämmöinen anekdootti, niin musta tuntuu, että silloin kun on jotain tosi rutiininomaisia tapahtumia, että joka päivä samaan aikaan tekee jotain, niin silloin saattaa vähän niin kuin mennyt nykyinen tuleva mennä sekaisin. Eli yksi on mulla se, että kun luen pojalle 8:30 illalla joka ilta, tai ainakin lähes joka ilta, iltasadun, tänä iltana en pääse sitä tekemään, mutta niin silloin välillä kulkee niitä samoja kirjoja, jotain Turtleseita tai jotain niitä juttuja, niin tulee välillä, että oliko tämä eilen vai huomenna vai mikä, että jos on tosi niin kuin rutiinilla tekee joka päivä samaa juttua, niin silloin välttämättä se nykyisyys ei tunnu niin erityislaatuiselta.
Katsotaan, mulla oli vielä 2 diaa, että mä kerkeen nämä käymään läpi. No nyt sitten tästä taustafilosofiasta lyhyesti, mitä mä ajattelen, että nämä aikamuodot ei ole perustavanlaatuisia tai viimekätisiä todellisuuden osia, mutta se ei tarkoita, että ne on illuusioita, fiktioita niin kuin millään tavalla. Eli epäreduktiivisen fysikalismin mukaan todellisuus on perustavalla tasolla fysikaalista ja mitään fysiikasta riippumatonta korkeamman tason ilmiöitä ei ole olemassa, mutta se ei tarkoita sitä, että ne korkeamman tason ilmiöt palautuu sille perustavammalle tasolle. Eli vaikka molekyylejä ei voi olla ilman atomeita ja sanotaan atomeita ei voi olla ilman alkeishiukkasia, mutta se ei tarkoita sitä, että ne vähemmän perustavat asiat olisivat jotenkin epätodellisempia kuin ne perustavammat. Ja nyt näissä aikamuodoissa mä ajattelen samalla tavalla, että jotta voi olla aikamuotoja, pitää olla fysikaalisia tapahtumia, jotta me voidaan nähdä jotain värejä, pitää olla sähkömagneettisia aaltoja tai fotoneita tai vastaavaa, mutta se ei tarkoita, että ne olisivat jotenkin fiktiivisiä. Että on paljon asioita, mitä on olemassa, mitä ei löydy perustavan tason fysiikasta. Hammassärky, Runebergin katu ja Aalto-yliopisto ja niin edelleen. Eli tähän loppuun näkökulman realismi, jota tässä puolustin, niin ajattelen, että eriävät väitteet nykyisyydestä havaitsijoiden välillä ovat sovitettavissa, kun täsmennetään koordinaatisto ja oletetaan tämä näkökulman realismi. Voidaan todeta, että nyt ei ole fiktiivinen, mutta se mikä olisi fiktiota on se, että kuvitellaan semmoinen universaali nykyisyys, joka on kaikkialla sama. Että tästä lähdetään tästä luentosalista ja laajennetaan, mennään niin kuin kauas avaruuteen toisille planeetoille ja aurinkokuntien galakseihin ja sanotaan, että siellä, mikä on nyt, niin se on samaan aikaan siellä nyt. Tämä on semmoista, tätä pidän katteettomana spekulaationa, jolle ei ole todisteita. Kiitos. Kiitos oikein paljon tästä uudesta näkökulmasta tähän näin. Ja näitä meidän esitelmiä ei ole mitenkään koordinoitu. Siis me ollaan jokainen niin ottanut tietynlaisen näkökulman, tietynlaisen viitekehyksen ja näin poispäin. Nyt olisi jännittävää nähdä, että onko Afrilla erilainen lähtökohta kuin mitä tähän saakka on ollut. Kuitenkin tähän on hirvettävästi sellaista riidannaihetta on ollut tähän saakka aikaiseksi. Eikä usko, että tämäkään jälkeen tulee tässä mitään. Käynnistää nyt Avrin esitystä. No niin, ole hyvä, Avri. Joo, kiitos ja tervetuloa kaikki. Tosiaan esitelmän aihe on ajankulun selittäminen. Mä yritän vakuuttaa teidät siitä, että kyllä se aika kulkee. Eikä mitään hyviä syitä olettaa, että se ei kulkisi. Se kulkee sekä suhteellisuusteorian viitekehyksessä että tämän klassisen presentismin viitekehyksessä. Sisältö. Ja tosiaan hei, tässä tulee paljon asiaa ja ei ole paljon aikaa, pitäkää kiinni. Ensin vähän historiaa, sitten ajankulun kausaalinen selitys. Ja tästä on artikkelin valmistajalla, itse asiassa on pari artikkelia just valmistunut tästä aiheesta, jotka mä liitän myöhemmin näihin slaideihin. Sitten muita selityksiä filosofisesta kirjallisuudesta. Sitä ideaa, että ajankulku kielletään, että miten se onnistuu, sen selittäminen, että aika ei kulje. Ja sitten viikaksi ajankulun kokeminen. Tämä ei tietääkseni ole ristiriidassa kenenkään aikaisemman esitelmöitsijän aiheiden kanssa. No niin, ennen 1900-lukua ei ollut hyvää syytä haastaa presentismiä, jossa vain nykyhetki on olemassa ja aika kulkee eteenpäin. Pallo on nykyhetki, tähdet on menneisyys ja viivat on tulevaisuus. Siinä se pallo kulkee eteenpäin. Noin. Ajan kulku, liike tai muutos on prosessi transitioita yhdestä nykyhetkestä seuraavaan. Tuo pallo kulkee siinä eteenpäin. Voidaan katsoa tämän kaavion avulla, että tuossa ekalla rivillä T3, se on nykyhetki. Sitten seuraavassa kohdassa T3 on tullut menneisyyttä, T4, se onkin se nykyhetki. Ja sitten tulee taas uusi nykyhetki. Se on aktiivinen prosessi, transitioita. Siinä on ajankulku. Ja meillä on deterministinen, indeterministinen versio. Ne eroaa, sanotaan mitä niillä on yhteistä. Yhteistä tuo nykyhetki
ja lineaarinen menneisyys, yksi menneisyys ainoastaan. Mutta sitten indeterminismissa on monia eri tulevaisuuksia, eli nuo viivat, monia eri mahdollisia tulevaisuuksia. Ja sitten nuo pisteet, ne on semmoisia asiantiloja, jotka oli mahdollisuuksia ennen, mutta ei ole mahdollisuuksia enää nykyhetken näkökulmasta. 1900-luvulla eternalismi, mistä Matias just puhui, haastoi presentismin. Siinä on menneisyys, nykyhetki, tulevaisuus yhtä lailla olemassa. Niitä ei kutsuta, ne on vain ennen tai jälkeen. Ne ei ole virallisesti mitään nykyhetkeä tai menneisyyttä ja tulevaisuutta. Ja samalla ajan kulku kyseenalaistettiin, tai tuli kyseenalaistettua. Eternalismi oli kaksi reittiä. Toinen oli McTaggartin A-sarja ja B-sarja. Eli A-sarja on lähellä presentismiä, siinä on just menneisyys, nykyhetki, tulevaisuus. Tässä B-sarjassa on sitten vain ennen ja jälkeen, vaan niin kuin tuossa eternalismissa. Ja toinen reitti tunnetusti suhteellisuusteoria. Eddingtonin koe teki siitä kuuluisan, ja siitä lähtien sitten ajan filosofian keskeinen tehtävä oli selvittää, että mitä se suhteellisuusteorian aika oikein on. Ja Eddington on tosi merkittävä, niin kuin tuli jo Esan esitelmässä ilmi tässä, että vuonna 20, mä en ole varma näistä, että onko muita teoksia, missä se on samat kuin nämä teokset, mä löysin. Vuonna 20 se päätteli, että space-time on eternalistinen, ja 28, että aika ei kulje space-timeissa. Kenties hän sai ideansa McTaggartilta, en tiedä mistä hän sai sen ideansa. Mutta me ollaan päästy nyt siihen, että on eternalistinen space-time, jossa aika ei kulje. Ja taustalla Eddington. Ja tässä tuli kaksi ongelmaa, mikä kanssa Esa mainitsi, että nyt pitäisi keksiä ajalle suunta. Jos aika ei kulje ja kaikki on vaan olemassa, niin pitäisi keksiä jollain suuntaan, se oli tämä entropia. Mutta toinen ongelma, mikä on ollut lähinnä filosofien ongelma, on se, että ajankulun kokemukset pitää selittää pois. Tämä on jännä juttu, koska tämä oli näinkin aikaisin, mutta se on vieläkin nämä keskeiset tehtävät, mitä käydään läpi filosofisissa lehdissä. Tämä käsitys loi sitten vastakkaisen käsityksen tai vastakkaisen tutkimuslinjan, että onkin space-time, missä aika kulkee. Kutsun sitä vaikka pro-passage-tulkinnaksi, tai toinen on no-passage-tulkinta. Eli tässä ajankulun selityksessä meillä on yleensä aika-avaruus, mutta se ei aina ole eternalistinen, on muitakin niin kuin vaihtoehtoja kuin eternalistinen aika-avaruus. Mutta heti kun me ollaan selitetty ajan kulku, me voidaan määritellä ajan suunta ajan kulun suuntana, ja sen jälkeen selitetään ajan kulun kokemukset. Eli me ei selitetä pois niitä, vaan me selitetään, että okei, miten se tapahtuu se prosessi. Ja tämä ajankulun selityksistä, muun muassa tämä kausaalinen selitys on yksi, mitä mä tässä niin esitän. Non-ad hoc esityksenä, eli semmoisena selityksenä, mikä ei tarvitse mitään ylimääräisiä postulaatteja. Eli tässä kausaalisessa selityksessä postuloidaan ensin ontologia, sitten määritellään aika, ajankulku, ajansuunta, sitten selitetään ajankulun kokemukset. Ja sama selitys toimii presentismissä ja eternalismissa. Tässä presentismissa tai presentistisessä selityksessä ensimmäinen tavoite on muotoilla aksioomat, jossa seuraa tämmöinen presentismin kausaalinen versio, niin kuin jo nähtiin nämä kuvat. Lähdetään liikkeelle aksioomista. Ensin presentismi, vain nykyhetki on olemassa, kutsutaan sitä P-llä. Ja samanaikaisuus, klassinen samanaikaisuus, kaikki maa, kuulet, polvet, varpaat on olemassa samaan aikaan. Jotain nykyhetken kestosta äärellinen ja positiivinen, jolloin me saadaan diskreetti systeemi, sitä on vähän helpompi hallinnoida kuin jatkuvaa. Ja sitten kausaalisuus. Tämmöinen, mitä niin kuin kaikki sekä klassinen että moderni fysiikka allekirjoittaa tämän, että kaikilla niin kuin, oikeastaan, puhutaan vaikka klassisesta fysiikasta tai vaikka Tuomo Suuntolan dynaamisesta universumista, jotka suostuu tähän ideaan, että nykyhetken osilla on liikemäärä ja ne vaikuttavat toisiinsa. Eli ovat interaktiossa. Fysiikkahan on lähinnä tämän interaktioiden kuvaamista.
ja otetaan mukaan determinismi ja indeterminismi. Sitten tiivistetään ne aksioomat tuohon, jotta voidaan käydä todistus läpi. Osoitetaan aksioomista seuraa tämmöinen aktiivinen prosessi, missä nykyhetki vaihtuu seuraajansa. Ensimmäinen askel, että on olemassa nykyhetki, se tulee aksioomasta 1, merkataan sitä P on TA. Sitten seuraava askel, nykyhetken osien liikemäärät ja interaktiot aiheuttavat mahdollisuuden yhden tai useamman sen kausaalisen seuraajan olemassaololle. Kolmas askel, tämä merkattu nykyhetki tulee lakkaamaan olemasta, koska sen kesto on äärellinen, aksiooma 2. Sitten kun se on lakannut olemasta, niin jokin mahdollisuuksista on tullut olevaiseksi. Se voisi laittaa vielä viittauksen aksioomaan 1, koska joku on aina olemassa. Totta kai tätä todistuksen voi kiistää ja kaikkea, mutta ei mennä siihen nyt. Selvä. Nyt me ollaan johdettu tämä prosessi transitioita yhdestä hetkestä seuraavaan, mutta sitä ei voi kutsua ajaksi ennen kuin aika on määritelty. Me ei oikeastaan puhuttu ajasta virallisesti vielä mitään. Aika Leibnizin mukaan, jos määritellään asioiden perusteella tai ontologian perusteella ja myös tuntusta, niin kuin Esa mainitsi, suosi tätä näkökulmaa, kritiikkinen Newtonin teoria tai aikakäsitykseen. Lähdetään lineaarisesta aikajanasta liikkeelle. Tuossa sanotaan vain, että kaikille hetkille pätee, että se on joko sama hetki tai toinen hetki on toista aikaisemmin. Sen jälkeen mapitetaan se aikajana ontologiaan tai linkitetään. Nykyhetki, se on vain se pallo. Se on se kohta tuossa sinisellä janalla, joka osuu tuohon palloon. Menneet hetket on noin tähdet, jotka osuu taas siihen siniseen linjaan. Ja tulevat ajanhetket determinismissa, ne on yksiselitteisesti yksi yhteen tuon sinisen viivan kanssa. Mutta sitten tuossa indeterminismin tapauksessa me joudutaan ottaa sellainen tekniikka käyttöön, nyt tuossa on viite tähän, missä tämä tehtiin muun muassa. Tämmöinen, se kutsutaan superimpositioksi muun muassa, tarkoittaa, että yksi tulevaisuuden ajan hetki tuossa sinisellä aikajanalla, se vastaakin montaa mahdollista asiantilaa. Ja näin on määritelty aika. Ja sitten ajan kulku, se määritellään tänä prosessina transitioita nykyhetkestä seuraavaan. Nyt sitä kutsutaan vaan ajankuluksi. Meillä on ontologia, jota nyt kutsutaan ajankuluksi. Ja ajan suunta, no sitä prosessia kutsutaan eteenpäin suuntautuvaksi, eli ajankulku vie aikaa eteenpäin. Ja viikaksi kokemuksemme ajankulusta johtuvat siitä, että havaitsemme transitiot, kun etenemme niiden mukana. Siinä oli presentistinen selitys, toivottavasti joku ymmärsi. Nyt tulee sama vähän lyhennettynä eternalismissa. Ja tässä me joudutaan ottamaan perusobjektiksi pistemäinen objekti. Ja tätä käytetään ihan yleisesti. Ja se on sen takia, että just koska minkään common sense-objektin osat ei ole samaan aikaan olemassa, niin sitä on otettu pisteet lähtökohdaksi, koska niillä ei ole sellaisia osia, jotka ei ole samaan aikaan olemassa. Sitten kelataan se todistus läpi. Jokaisella space-time-pisteellä on liikemäärä, ja se on interaktiossa muiden pisteiden kanssa. Niin otetaan satunnainen piste, P1, ja sen kanssa interaktiossa olevat pisteet, ne aiheuttaa pisteen P2. Eli siis P2 on muun muassa P1 kausaalinen seuraaja. Me valittiin satunnainen piste tai mielivaltainen, siis jokaisella space-time-pisteellä on yksi tai useampia seuraajia. Sitten määritellään vain ajan kulku pisteiden suksessioksi ja ajan suunta sen kausaalisen suksession suunta. Se siitä. Eli nyt on, olettaen todistukset pätee tietenkin, ajan kulku ja ajan suunta on määritelty sekä presentismissä että eternalismissa. Mutta on paljon muitakin selityksiä, käydään ne läpi. Tämä on merkittävä, tämä C.D. Broad, se keksi tämmöisen käsitteen kuin temporaalinen tuleminen käsittääkseni. En tiedä, onko joku muu keksinyt sitä ennen, mutta hän oli tämmöinen primitiiviseltä vaikuttava näkemys, että okei,
Sitä ei voi analysoida, se vaan menee. Ja myöhemmin kans kuuluisa Tim Maudlin sanoi, että okei, se on vaan fundamentaalinen juttu se ajankulku, että ei sitä voi määritellä. Tämä on tämmöinen primitivistinen selitys. Tämä on vähän huono juttu siinä, että jos sä vaan lisäät primitiivejä sinne, niin se metafysiikka paisuu. Tätähän mä oon aina kritisoinut ja moni muukin. Sitten on tämmöinen deflationistinen selitys. Tämä on, että se on vaan olemassaolo spacetimeissa on tapahtumista, ja tapahtuminen on sitä ajan kulkemista tai temporaalista tulemista. Eikö se ikään kuin selittyy ihan itsestään, että ei tarvitse mitään sen kummempaa. Ja tätä on myös kritisoitu tietenkin, että ei tämä mitään selitä. Tämä on vain niin sanaleikkiä. Mä olen ihan samaa mieltä tästä. Ja sitten kaiken kukkuraksi on tämmöisiä hassuja A-block-teorioita. Eli jos on presentismi, se on A-teoria, kun siinä aika menee ja on menneisyys. Ja eternalismi on blokkiteoria. Mutta sitten on vielä tämmöisiä yhdistelmäteorioita, kuin A-blokkiteoriat. Niissä on blokki sekä nykyhetki. Ja nämä kummatkin tuon C.D. Brodin keksintöjä. Eli tuossa moving spotlight-teoriassa siinä on vaan ikään kuin eternalismi, johon on lisätty se nykyhetki. Ja hups, kun se nykyhetki on lisätty, niin sitten aika kulkee. Growing blockissa se on muuten sama, paitsi siinä ei ole tulevaisuutta. Se blokki kasvaa, kun nykyhetki menee eteenpäin. Tässäkin on se ongelma, että nykyhetken liike on vähän, ihan niin mun mielestä, se vaikuttaa ad hoc-hypoteesilta. Se vaan on keksitty siihen. Tässä on esimerkki tämmöinen Sturs-McCallin teoria, että okei, menneisyys on lineaarinen ja tulevaisuus on olemassa, mutta sitten kun se menee eteenpäin se nykyhetki, niin haarat katkeilee, eli lakkaa olemasta. Se on niin kuin shrinking tree, kutistuva puu. Bradford's Coal, siinä on vaan, että muutos on se moottori, joka työntää nykyhetkeä tulevaan. Mistä se muutos johtuu? Se on keksitty, että okei, muutos. Tässä on vähän poikkeuksellinen näkökulma, että kausaatio, joka seuraa voimista, niin se on se, mikä sitä nykyhetkeä työntää eteenpäin. Periaatteessa tämä on lähellä tätä kausaalista selitystä, jos vaan se johdettaisiin niin kuin NS-fysiikan perusolettamuksista. Mutta vaikka tämä toimisi sinänsä, mitä tämä Miller ei kuitenkaan tee semmoista johtamista, mutta vaikka se tekisi, niin tässä on silti tunnettuja ongelmia, tai yksi tunnettu ongelma näissä A-blokkiteorioissa. Se on se ongelma, että mitäs sitten, niin kun, jos kaikki hetket on olemassa tai menneisyys on olemassa, niin mitäs ne menneisyydessä olevat ihmiset erottaa oman tilansa nykyhetkestä, tai miten se aika kulkee niille, jos se kulkee vain nykyhetkessä. Ja se on tämä suuri kysymys. Ja tähän on tehty lisähypoteeseja ratkaisuksi, tämmöinen dead past-hypoteesi, että menneisyyden ihmiset ei aisti mitään, joten ei niillä ole kokemuksia. Eli ne on ikään kuin olemassa, mutta ei ne mitään aisti. Ja sitten vastaavia, että ainoastaan nykyhetken ihmisillä on kokemuksia. Näistä on pilvin pimein näitä tämmöisiä, että keksitään vaan, että nyt ne on kuolleita, ei mitään ongelmaa. Eli sovitaan, että me ollaan käyty ajankulun selitykset, pääselitykset suurin piirtein läpi. Sitten mennään siihen aiheeseen, että mitäs jos se aika ei kuljekaan, niin mitäs se selitetään, että miten me hallitaan se. Jälleen entropia antaa ajalle suunnan, ja tämä illuusio ajankulusta selitetään fenomenologisesti. Ei mitenkään lytätäkseni fenomenologiaa, mutta sitä voi käyttää myös väärin. Ja kumpikin haara vaatii ylimääräisiä hypoteeseja. Kuten Esa jo vähän eri näkökulmasta selitti, mutta tässä on pikkusen eri näkökulma tähän entropian ongelmaan. Eli entropia eli epäjärjestys kasvaa, aika menee eteenpäin, mutta kumminkaan havaintojen perusteella maailmankaikkeus ei ole suuressa epäjärjestyksessä, vaikka se on kasvanut alusta saakka, oletettavasti. No se ei voinut kasvaa aina tasaisesti, ellei se ollut hyvin alhainen alussa. Sen takia on keksitty tämmöinen past hypothesis, eli menneisyyshypoteesi, jonka mukaan menneisyydessä oli niin kuin ihan vallattoman suuri järjestys. Ja sen avulla sitten voidaan niin kuin
pärjätä sen idean kanssa, että se entropia kasvaa. Tätä on kritisoitu, se on epätodennäköinen, koska kuka tahansa voi sanoa, että okei, miksei se voisi olla vaikka minkälainen se entropia singulariteetissa, vaikka tosi suuri tai tosi pieni, että jos olettaa jommankumman vaihtoehdon, niin se on ihan arbitraarista. Ja sitten myös tämä yleinen kritiikki jälleen kerran, että tämä on vaan tämmöistä metafysiikkaa, että keksitään lisää selityksiä taas, jotta saadaan se vanha selitys toimimaan. Että ei se hirveästi, se ei toimi sinänsä niin kuin tämmöisessä objektiivisessa valossa, että keksitään vaan lisää juttuja. No niin, ja viimeinen aihe, muistaakseni, on tämän ajankulun illuusion selittäminen. Miksi me havaitsemme illuusion ajankulusta? Jos me kerran niin kun havaitaan ajankulu, kun se on illuusio, niin miksi me havaitaan se illuusio? Mistä se illuusio johtuu? Se on tämän no passage-tulkinnan keskeinen ongelma selittää. Ja tämä yleinen vastaus löytyy liikkeen at-teoriasta ja sen yhdistämisestä yleiseen havaintoteoriaan. Tämän liikkeen at-teorian mukaan liike on sitä vaan, että objekti on eri paikassa liikkeen eri vaiheissa. Tämä yhdistettynä havaintoteoriaan, että objekti on eri paikassa liikkeen eri vaiheissa, ihminen havaitsee nämä vaiheet ja sitten aivot muodostaa mielikuvan liikkeestä näiden vaiheiden perusteella. Ja tämä on todella yleinen selitys. Kaikki voi tutkia näitä viitteitä. Slaidithan tulee sitten verkkoon. Että kyllä se niin menee, että okei, objekti on eri paikassa eri aikoina. Sitten me havaitaan sen. Mutta se sama kuvaus pätee myös silloin, kun aika kulkee. Että se objekti on eri paikassa liikkeen eri vaiheessa, ihminen havaitsee nämä vaiheet. Vielä ei ole mitenkään selitetty sitä, että miten se tässä on selkeästi vähän tämmöistä outoa niin tai näin juttua, että jos sama kuvaus pätee, niin miten se voi selittää se illuusio. Yksi tapa, miten tämän voi kyseenalaistaa, on kysyä, että miksi tämä havaitsija sitten muistaa aiemmat tilat? Mistä se johtuu? Miksi se havaitsija muistaa aiemmat tilat? Että jos aika kulkee, niin meillä on hyvä selitys. Muistot näistä aiemmista tiloista, ne siirtyy ajankulun myötä kanssamme eteenpäin. Se on luontevaa. Mutta jos aika ei kulje, kaikki on vain itsenäisiä eri paikoissa, niin mistä se johtuu, että me muistetaan menneisyys? Mistä ne tulee ne muistot, jos aika ei kulje? Mistä ne tulee? En tiedä. Voidaan taas keksiä hypoteesia, että okei, no muistot on vaan, ne on vaan. Taas tämmöistä nykyfilosofiaa mennyttäkin, että keksitään se ratkaisu. No niin, summarum. Jos aika kulkee, niin meillä on tarjolla erilaisia selityksiä. Mä tarjosin tämän kausaalisen selityksen non-ad hoc selityksenä, eli semmoisena selityksenä, mikä ei kaipaa ylimääräisiä postulaatteja. On paljon eriskummallisia selityksiä, kaikki voi tutkia niitä. Mutta jos aika ei kulje, jos näin oletetaan, niin sitten meillä on entropia past-hypoteesin kanssa, joka on todella kivinen tie. Totta kai siihen uskotaan, se on edelleen dogmaa, valitsevaa dogmaa, suhteellisuusteoria. Kaikki entropiasta on kehitetty 100 vuotta suunnilleen ja ihmiset on tosi sitoutunut siihen, mutta se on ongelmissa. Se ei kestä mitenkään kriittistä tarkastelua, se entropia. Ja sitten toisaalta on myös ongelmia ajankulun kokemisen selittämisessä. Että se on täysin hatusta vedetty, ei mitenkään kestä päivänvaloa. Tämä ajankulun kokemisen selittäminen, tai siis sen selittäminen, että aika ei kuljisi. Se on jotenkin vaan at-teoria, ja sitten kaikki menee hyvin, että aika ei kulje. Se ei toimi, se ei mitenkään toimi. Eli toisin sanoen, että tämä idea, että aika ei kulje, niin se on hyvin suurissa ongelmissa. Mun mielestä niistä ei ikinä pääsee yli. Sen sijaan se, että aika kulkee, niin se on aika hyvissä kantimissa. Kiitos. Hämmästyttävä saavutus, kerta kaikkiaan. Me ollaan aikataulusta edellä. Piettiin melkein mahdottoman, että me pysyttäisiin aikataulussa. Joka tapauksessa niin me ollaan edellä.
Ja toinen hämmästyttävä seikka on se, että mä en sano, että kiistellään. Me tullaan eri puolilta Suomea. Tampereelta, Rovaniemeltä, Helsingistä ja Turusta. Ja siitä huolta mitään riitaa ei saatu aikaiseksi. Mä pidin erityisesti kyllä näistä filosofian esittelemistä, koska musta tuntuu, että mäkin insinöörinä ymmärsin niistä jotakin. Ja erityisesti mä sanoin, että Avrilin toi tapa esittää yksinkertaisella kuviolla vaikeita asioita, niin se oli kyllä hirveän havainnollinen. Siis ne oli erinomaisen yksinkertaisia ja se kuva auttoi siinä niin että mä tykkäsin kyllä kaikkien teidän filosofian esityksistä. Kiitos vaan niistä. Nyt on meillä kello on nyt 7, on 45 minuuttia aikaa keskustella. Ja tässä vaiheessa mä varmasti luovutan puheenjohtajalle Tarkolle takaisin. Mutta sen sanon, että jos joku haluaa nyt käydä tässä vaiheessa hakemassa kahvia, 2 vaihtoehtoa. Ei 3 points, vaan 2 points. Nyt voi hakea vasta tässä vaiheessa. Tai sitten kun poistutte, niin muistakaa ottaa, älkää jättäkö, jos leivät on tuolla tai pullot on tuolla, niin älkää jättäkö niitä, vaan viekää ne mennessä. Kiitos teille. No niin, nyt ryhdistäydytään. Meillä on ensimmäinen puheenvuoro. Mistä se huuto alkoi? Tuomo Suntola. Niin, kiitos puheenjohtajalle kunniasta antaa tämä ensimmäinen puheenvuoro ja kiitos kaikille alustajille erittäin monipuolisesta ja perusteellisesta alustuksesta tänä ajan ongelman ja sekä historiallisesta kehityksestä että ajan ongelman luonteesta. Tästä tuli hyvin vahvasti esille myöskin tämä näkökulman merkitys ja kyllähän tämä ongelman synty liittyy hyvin pitkälti juuri näkökulmien valintaan ja ennen kaikkea silloin noin 100 vuotta, reilu 100 vuotta sitten tehtyihin valintoihin, jolloin suhteellisuusteoria tuotti suuren ongelman ensinnäkin tuotti ongelman määrätyiden ilmiöiden kuvaamisessa ja näkökulmaksi valittiin sitten paikallinen näkökulma niin, että suhteellisuusperiaatteen mukaan luonnonlakien pitää näkyä samanlaisina riippumatta siitä, millä tavalla havaitsija liikkuu tai missä hän on esimerkiksi gravitaatio, ennen kaikkea gravitaation suhteen. Ja tämä valintahan merkitsi sitä, että määrätyt fysikaaliset suureet oli sitten julistettava vakioiksi. Valon nopeus julistettiin vakioksi ja käytännössä myöskin sitten aineen lepoenergia muodostettiin vakioksi. Ja kun nyt sitten tänä päivänä tarkastellaan asiaa, niin esimerkiksi atomikellon käynti on suoraan verrannollinen värähtelevien elektronien lepoenergiaan, niin ei oikeastaan jääkään muuta mahdollisuutta kuin se, että eri gravitaatio- ja liiketiloissa olevien kellojen erilainen käynti selitetään vain sillä, että aika on erilaista. No, aika tässä ihan kuinka sattukin niin hyvä ajoitus, että viime viikolla ilmestyi tuossa kanadalaisessa Physics Essays-nimisessä julkaisusarjassa artikkeliini, jonka oli otsikoitu suunnilleen niin, että holistisesta näkökulmasta tarkasteltuna aika on absoluuttista ja suhteellisuus on suora seuraus kokonaisenergian säilymisestä. Ja tämähän tarkoittaa tässä kelloasiassa sitä, että me voimme selittää kellon erilaisen käyntinopeuden joko siinä, että se kokee erilaista aikaa eri energiatiloissa, tai sillä, että se energiatila todellakin vaikuttaa siihen kellon käyntiin. Me jokainen tiedämme, että kun heilurikellon vie vaikkapa katolle tai mieluummin vaikka vuorelle, niin se käy siellä hitaammin ja me emme suinkaan selitä sitä sillä, että se kokee siellä erilaista aikaa, vaan me selitämme sen sillä, että tämä gravitaatio vuorovaikutus on heikompaa siellä korkealla ja sen takia tuo heilurikello käy hitaammin. No, nyt jos me katsomme kokonaisvaltaisesti asiaa holistisesta näkökulmasta, niin kuin tuossa artikkelissa kerroin, mä toivon, että voisin tämän linkin vaikka saada sinne seuran
seuran sivulle tai Facebookin sivulle. Voitte sen ladata tänä päivänäkin sieltä physicsfoundations.org-sivustolta. Niin mehän voidaan ajatellaanpa tätä kokonaistilannetta sillä, että mitäpä jos kaikki tässä avaruudessa olisikin lepotilassa, niin silloinhan kaiken aineen energia olisi pelkkää lepoenergiaa. No nyt jos me ruvetaan synnyttämään liikettä avaruudessa ja halutaan kokonaisenergiaa säilyttää, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos jotain saadaan, se on jostakin pois. Ja tämän kummempaa selitystä ei silloin tarvita myöskään sille, että kokonaisenergian säilyttäminen tarkoittaa sitä, että kun me synnytämme paikallista sidomme energiaa paikalliseen liikkeeseen, sitä on vähemmän siinä lepoenergian kautta kuvatussa eräänlaisessa perusenergiassa. Ja tällä tavalla me voimme sitten hyvin yksinkertaisella tavalla selittää nämä kellojen käynnit. Itse asiassa tässä on kysymys hyvin kokonaisvaltaisessa kattavassa teoriassa. Olen pitänyt siitä useita esitelmiä täällä luonnonfilosofian seurassa, tämä dynaamisen universumin teoria, ja siinä voidaan hyvin loppujen lopuksi verrattain yksinkertaisella matematiikalla johtaa oleellisesti ottaen kaikki ne samat ennusteet absoluuttisen aikakäsitteen puitteissa kuin mitä suhteellisuusteorian viitekehyksessä johdetaan muuttuvan aika- ja etäisyyskäsityksen puitteissa. Oikeastaan haluaisin vielä tähän muistuttaa siitä, että fysiikassa meidän yksikköjärjestelmässämme keskeisiä perusyksiköitä ovat kilogramma, metri ja sekunti. Ja on hyvin ongelmallista, jos me lähdetään käyttämään näitä koordinaatista suureita etäisyyttä ja aikaa parametreinä ilmiöiden selittämiseen. Silloin samalla sellaiset keskeiset fysikaaliset suureet, kuten energia ja voima, jotka ovat ilmaistavissa näiden samojen perussuureiden avulla, tulevat muuttuviksi, ja se hämmentää kaiken kaikkiaan tällaisen kokonaisvaltaisen kuvan syntymistä. Eli näkökulma ratkaisee. Tässähän oli oikeastaan se lyhyesti. Me voimme kuvata, todellisuus on täysin turvassa, että se miten kuvaamme todellisuutta, ei ollenkaan vaikuta siihen, mitä se todellisuus ihan oikeasti on. Että voimme tosiaan keskustelun käydä ilman kiivailua, koska todellisuuteemme emme vaikuta. Kiitoksia. No niin, kiitos tästä näkökulmasta. Se oli hyvä avaus, perustava siirtyminen tällaisiin normaalikysymyksiin ja kommentteihin. Haluaako esitelmöitsijät? Tuomon teoriahan viitattiin tuolla esitelmissä, niin joku teistä jotain sanoo Tuomolle tästä. Aurilhan on perehtynyt Tuomon teorian erinomaisuuteen. No siis se syy, minkä takia alun perin aloin perehtymään Tuomon teoriaan, että mä halusin sitä tieteellistä perustaa just absoluuttiselle samanaikaisuudelle, koska mun mielestä mitään järkevää filosofiaa tai ymmärrettävää ei voi rakentaa suhteellisuusteorian pohjaa. Se on toivotonta. Sitä ei tule ikinä tapahtumaan, mä uskon näin. Sitä voidaan yrittää, sitä on yritetty yli 100 vuotta. Sitä ei ota enää hullukaan enää selvää. Kukaan ei ikinä ottanut siitä selvää. Mun mielestä oikeastaan mistään asiasta ei olla siellä samaa mieltä. Niin sen takia tämä on kiinnostava tämä DU. No niin, kiitos. Aika räväköistä mielipiteistä. Ne ovat tietysti tervetulleita, kun puolustaja on paikalla ja toisetkin. Oliko sulle jotain kommenttia äsken, kun näytit kättä? Joo. Niin tuossa äsken omassa esitelmässäni niin yritin ymmärrettävästi selittää, mitä sitä seuraa, jos aika on suhteellista. Ja siinä ei ole, jos sitä johonkin haluaa verrata arkiseen ilmiöön, niin ajatellaan vaikka ambulanssin sireenin taajuus, niin kaikilla arkkikokemuksessa on käsitys siitä, että sehän riippuu siitä paikasta ja liikkeestä, mikä se on se taajuus, että jos se lähestyy, se on korkeampi, jos se loittonee, se on matalampi,
jos ollaan ambulanssissa, se on sieltä väliltä. Että sellainen niin kuin todellisuuden ja aikamuotojen transitiivisuus, se ei niin kuin mitenkään tule jotenkin, se ei ole mitenkään käsittämätöntä tai absurdia. Et mä oon tosta ihan eri mieltä. Sitten muutenkin nämä ajan luonnetta koskevat väittelyt, kun on se presentismi, eternalismi ja sitten ne muut, mitä sulla oli siinä, se growing block ja mikä se oli se moving spotlight, ja sittenhän näitä persistenssijuttuja, nämä endurantismi, perdurantismi, ja siitäkin on vaikka kaikkia virityksiä, niin ei voida silleen vaan sanoa, että toi on ihan käsittämätöntä ja tuossa ei ole mitään järkeä. Sitten ruvetaan välyilemään täällä yleisön suuntaan. Kumpi teistä oli ensin? No sinut mä näin ensin, mutta sinä varmaan viittasit ensin. No niin, no sitten mennään tuonne. Nimittäin tässä näkyy tämän kaiken suhteellisuus, että kumpi oli ennen ja jälkeen. Okei, mä en edusta oikeastaan pelkästään tätä filosofiaa. Mä edustan enemmän niin kuin biokemiaa ja sitten fysiologiaa. Et mä ajattelin, että voiko niitä tähän yhteyteen ollenkaan ottaa, mutta ainakin tämä viimeisen luennoitsijan pisti korvaan tämä sana, että miksi me muistamme menneisyyden, mutta ei muisteta tulevaisuutta. Niin se on ihan biokemiallinen ilmiö meidän aivoissa, että aina kun me koetaan aisteillamme jotain, siis näkö, kuulo, tunto, kaikki aistit mukaan lukien, niin meillä muodostuu valkuaisaineita meidän aivoissa. Ja ne säilyy siellä aika kauan. Ja se on yksilöllinen ominaisuus sitten taas, että miten kukakin pystyy ottaa nämä valkuaisaineet käyttöön. Se on niin kuin lähinnä se, mitä me kutsutaan siihen, että ihminen muistaa kaiken, eli meillä on valkuaisaineet kaikista täällä. Mutta miten me pystytään ottaa se niin kuin tietoisuuteen ja käyttöön, niin se on yksilöllinen ominaisuus ja usein perinnöllinen. Mutta ja se on niin kuin mun mielestä ihan selkeä selitys siihen, miksi me muistetaan menneisyys. Tulevaisuutta me ei olla koettu, niin siitä meillä ei muodostu minkäänlaisia valkuaisaineita keskushermostossa, tai siis yleensä ne muodostuu kyllä aivokemiassa. Sitä mä en nyt rupesi enemmän spekuloimaan tässä. Ja sitten hän edellinen luennoitsija mainitsi siitä, että kuinka ne iltasadut menee sekaisin, että muistaako enää, että luinko mä tän eilen vai luinko mä tän viikko sitten. Niin se johtuu siitä, että kaikki mikä tulee rutiiniksi ihmisellä, niin se ei käy enää meidän keskushermostossa aivotasolla, vaan se jää selkäytimen tietyille tasoille. Ja niissä tasoissa kulkee yleensä rutiinitoiminnot, ja silloin siinä ei välttämättä muista sitten ajankohtaa, ja ne menee sekaisin. Ja tämä ilmenee hyvin usein siinä, että varsinkin hyvin välkyt ihmiset, niin ne pystyy tekemään kaikenlaisia rutiineita ihan ajattelematta niitä, ja samalla ne pystyy keskittymään vaikka tieteellisen luennon kuunteluun tai lukemiseen tai johonkin muuhun. Ei muuta, kiitos. Joo, kiitoksia. Otetaanpas vielä, muuta meni ohi, että sanoinko sä nimesi? Joo, mä oon Tuula Samalettiin Helsinki-Vaasa-akselilta. Joo, hyvä. Niin Avrilla vissiin on vastausta. No niin, se on nimittäin hyvä, että jokainen vähemmän tunnetuista, jotka ei täällä niin paljon ollut, niin muistaisi sanoa nimensä, niin me tullaan sitten tutuiksi. Onko Avrilla ihan vakavasti otettava puheenvuoro? Ole hyvä. Joo, kiitos. Tosiaan mä sanoin siinä, että jos aika ei kulje, niin miten me voidaan muistaa menneisyys? Se oli se dilemma. Joo, mutta sitten tämä, mitä mä sanoin, että tämä suhteellisuusteoria, filosofointi, että se on käsittämätöntä, niin tarkoitin, mitä Matias kommentoi, että se ei ole käsittämätöntä. Että kyllä se munkin mielestä voidaan käsittää nämä yksittäiset teoriat, voidaan hyvin käsittää ne yksittäiset teoriat, mutta sitä ei voi, mä en ymmärrä, että mistä se johtuu sitten, että yli 100 vuotta on debatoitu ja mitään yhteisiä johtopäätöksiä ei ole saatu, mistään ei ole samaa mieltä. Mun mielestä osoittaa, voisi tulkita jo, että se osoittaa sen, että se itse syy, miksi tätä debattia käydään, on niin sekava, että sitä ei ikinä tulla saamaan mitään johtopäätöstä. Mä esittää Matiakselle kysymyksen, että kuinka monta 100 vuotta sitä pitää vielä niin käydä läpi, sitä suhteellisuusteoriaa, filosofointia,
No niin, kerrankin saatiin selväpiirteinen kysymys. Ole hyvä. Tästä ajan luonteesta on väitelty jo nämä Parmenideen fragmentit, jotka taitaa olla vanhimpia laajamittaista argumentaatiota sisältäviä tekstejä länsimaisen filosofian historiassa. Siellä tuli ihan kaikki nämä klassiset niin kuin ajankulu, mennyt, nykyinen, tulevaisuus, ne ongelmat, mistä väännetään edelleenkin, että ne kuuluu näihin filosofian ikuisuusongelmiin. Se riippuu itse kannatan niin naturalistista filosofiaa, että yritetään saada se, vaikka ne metafyysiset käsitykset mahdollisimman hyvin sopusointuu sen parhaimman tieteellisen tietämyksen kanssa, mutta sitten sitä tiedettähän on tosi paljon monenlaista, kunhan ei ole pelkästään luonnontiedettä, vaan ajan ontologialle olennaista vaikka kielitiede, se aikamuodot, suomi on aikamuotoinen kieli, monia kieliä on, mitkä ei ole aikamuotoisia, sitten on kokeellista psykologiaa, sitten tästä tuli tätä biokemiaa ja kaikkea kulttuuriantropologiaa sun muuta, että se on niin kuin tosi iso savotta ja se vaatii niin kuin tosi suuren määrän joukon asiantuntijoita eri aloilta. Joo, kiitos. Ai niin, sullahan oli se jo aiemmin pyydetty kysymys. Joo, sano vaan nimes kanssa. Mun nimi on Annika Sydänmaa. Ja täällä on puhuttu siitä, että ainakin ajan kokemukset on kiistatta olemassa. Ja että meidän täytyy selittää, miksi me koetaan ajan kulkua, vaikkei se oikeasti kulje. Niin mulla olisi lisäargumentti tai eternalismia vastaan. Eli meistä ainakin näyttää siltä, että me osataan asioita sen jälkeen, kun ollaan opittu ne, mutta ei sitä ennen. Mut mihin oppimista tarvittaisiin, jos kaikki olisi oikeasti olemassa yhtä aikaa? Ja miksi meistä näyttäisi niin johdonmukaisesti siltä, että me osataan asioita vasta tietyn hetken jälkeen? Niin sen takia minusta näyttää ilmeiseltä, että aiemmat tapahtumat vaikuttaa myöhempiin, ainakin meidän mielessä tai aivoissa. Eli aikaa on oikeasti olemassa. Kiitos. No niin, sieltä tuli tämmöiseen yliopistomiljeeseen hyvä argumentti, oppiminen. Varkain katselen, että onko valmiita kysymyksiä ja pikkusen ehkä, nyt löytyy vastauksia vai kysymyksiä? Kun tässä Esa Soinin debattia käydä, mä katson tonne päin, kun kamera on tuolla kerran. Mä en voi katsoa Afrilin päin. Mutta tuohon Afrilin kysymykset, kuinka paljon suhteellisuusteoria vielä on voimassa, niin jälleen korostan sitä, että en mä ole mikään suuri teoreetikko, enkä tunne suhteellisuusteoria sen enempää, mutta se on, maalaisjärki sanoo sen, että tällainen teoria on tietysti voimassa niin kauan kuin siitä on hyötyä. Ja jos ajatellaan sitä, Heikkilä kirjoitti just teoksen Einsteinin perintö, ja hänen mukaan niin Einsteinin ei osoittu olevan oikeastaan, oliko se muutama 3 kohtaa, jossa Einstein ei ole ollut oikeassa niin kuin siitä, mitä hän on väittänyt. Ja niin kauan kuin se teoria toimii ja siitä on hyötyä, eikä meillä parempaakaan ole. Siis teoriathan kumoutuu sen jälkeen, kun tulee parempi teoria. Niin sen jälkeen voidaan pistää suhteellisuusteoria varmaan roskakauppaan. Mutta tuo, mitä Tuomas Suntala sanoi, allekirjoitan 100% sen, että se on näkökulmasta kiinni. Ei me voida sitä sanoa, että suhteellisuusteorian näkökulma on väärä, koska se kuitenkin toimii, eikä niitä ennustuksia kuitenkaan ole kumottu, sen teorian ennustuksia. Tämä oli poleminen väite, ja odotan, että tästä lähtee keskustelu auki. Kiitos. Kun tuossa Tuomo mainittiin, annetaan sulle ensin ja sitten oli siellä toinen kysymys. Joo, kiitos. Ihan välitön kommentti on, että eihän teoria ole oikein tai väärin, se vaan joko kuvaa todellisuutta laajemmin, tarkemmin, paremmin, kokonaisvaltaisemmin, ymmärrettävämmin. Ja kuten sanottuna, niin toisesta näkökulmasta katsottuna me kuvataan asioita toisella tavalla, ne voivat näyttää ymmärrettävämmältä ja niin kuin matematiikaltaan helpommalta. Sehän on sitten ihan puhdas valintakysymys, että millä tavalla me halutaan niitä asioita kuvata. Tuosta suhteellisuusteorian falsifioinnista kyllä haluaisin todeta sen, että se on jokseenkin mahdotonta, koska jos joku kohta ei täsmää, niin siihen löytetään sitten siihen uusi lisäparametri. Aivan tyypillinen esimerkki on tämä pimeä energia.
kun supernova-havaintojen magnituudin eli kirkkauden ja punasiirtymän suhde ei täsmännyt teoriaan, niin teoriaan kun lisättiin pimeä energiakerroin ja sovitettiin se sopivan kokoiseksi, niin sen jälkeen se täsmäsi. Ja näin jälkeen siinä oli valmis Nobel-keksintö, että oli löydetty pimeä energia. No niin, kiitos. Minä olen niin innostunut tämän mikrofonin kanssa, niin varoittakaa sitten, jos mennään yli ajan. Sulle seuraavaksi, mutta tuolla oli sitä ennen tuo sinipukuinen herra tässä. Olitko pyytänyt puheenvuoron? Joo, mä olen Turunen ja minä vielä tästä suhteellisuusteorian merkityksestä puhuisin. Kyllähän tämä avaruuslentäjä koki sitä Neuvostoliittoa minuutin enemmän kuin muut venäläiset. Niin eikö se mukaan ole merkittävä teoria? Nyt tuli selvä kysymys. Haluaako Auril huutaa sieltä äkkinäisen vastauksen vai pitää pitemmän? Joo. Kiitos siis. No, Tuomo Suntulan DUn perusteella se astronautti oli koko ajan olemassa samaan aikaan kuin kaikki muutkin, mutta sen kello kävi hitaammin. Eli kellon käynti ei ole sama kuin aika DUssa, mutta suhteellisuusteoriassa kellon käynti on sama kuin aika. Käytännössähän tosiaan tämä on hyvin tuttua tekniikkaa tänä päivänä, millä tavalla avaruudessa, esimerkiksi meidän paikannussatelliiteissa, kellot saadaan käymään samalla tavalla kuin maanpinnan kellot. Sehän tapahtuu yksinkertaisesti sillä, että koska niiden kellojen taajuus siellä avaruudessa on korkeampi gravitaatiotilasta johtuen, niin sekunnin pituudeksi lasketaan pienempi pulssimäärä tästä Cesium kellon värähtelyistä kuin mitä maanpinnalla käyvien kellojen osalta. Ja kaikella kunnioituksella niin matemaattisena kuvauksenahan nämä suhteellisuusteorian ennusteet ovat ihan oikein. Mutta että kysehän on siitä, että minkälaisen kokonaiskuvan me haluamme omaksua ja millä tavalla me ymmärrämme tuon kokonaisuuden, jota nämä teoriat haluavat meille välittää, että tieteen tarkoitus on kuitenkin ennen kaikkea tehdä luonto ymmärrettäväksi ja sen takia niin teorialle ei riitä se, että se on ilmiöiden tarkka matemaattinen kuvaus, vaikka se pystyy sen lisäksi vielä antamaan ennusteita. Että kyllä tämä vertailu on ihan samantapainen, mitä oli alun perin tällä tolemaiolaisella tähtitieteellä. Se oli ihan hyvä teoria. Se oli planeettojen liikkeiden sen hetkiseen havaintotekniikkaan nähden varsin hyvä kuvaus. Pystyttiin ennustamaan planeettojen liikkeitä, auringonpimennyksiä ja muita asioita, mutta me saimme huomattavan paljon selkeämmän kokonaiskuvan sen jälkeen, kun me otimme kokonaisvaltaisemman näkökulman kopernikaanisessa järjestelmässä ja rakensimme nuo liikkeet, planeettojen liikkeet aurinkoon nähden, jolloin me saatoimme johtaa myöskin nämä fysikaaliset perusteet näiden planeettojen liikkeiden ymmärtämiselle. Itse asiassa tämä Newtonin prinsipiahan lähti siitä, että haastekilpailun tuloksena Newton selvitti, että millä matematiikalla ja minkälaisella gravitaatiovoimalla voidaan todistaa Keplerin elliptinen planeettarata. Siitä lähti kaikki matemaattisen fysiikan kehittyminen liikkeelle. Että se, mikä tässä tämän dynaamisen universumin näkökulmassa on se, että me otetaan seuraava askel eteenpäin, että me tarkastellaan koko avaruutta kokonaisuutena ja johdamme siitä sitten paikalliset ilmiöt kokonaisenergian säilyttäen. Sen sijaan suhteellisuusteo lähtee paikallisista havaintoista ja ekstrapoloi, päättelee siitä sitten kokonaisuuden rakenteen ja niin päin se asia on huomattavan paljon hankalampi asia
ja ei johda samanlaiseen kompaktiin kokonaisuutena ymmärrettävään kokonaisuuteen. Mutta kaikella kunnioituksella totean ihan yksiselitteisesti, että ilman suhteellisuusteoriaa en missään tapauksessa olisi löytänyt myöskään tätä näkökulmaa. Kehityksessä tarvitaan nämä kaikki vaiheet ja siinä oli ohjaamassa hyvin pitkälle nimenomaan nämä matemaattiset kuvaukset, jotka sitten viestittivät samalla sitä, että niiden takana voi olla myöskin ymmärrettävä kokonaisvaltainen rakenne, jonka pohjalta voidaan tuo teoria konstruoida vähän toisella tavalla. Kiitos. Nyt saatiin syvempää selvyyttä tähän näiden kahden teorian suhteeseen. Ja sitten oli täällä valmis kysymys. Vissiin vieläkö sä muistat sen? Aika on kulunut. Nimi? Joo, aika on kulunut. Mä oon Veera Arjoma, terve. Ja olen siis täysin maalikko tällaisissa asioissa ja kuvataiteilija. Mulle totta kai kun tuossa seuraan noita, niin siellä on paljon semmoisia termistöjä, mitä mun täytyy niinku äkkiä yrittää kääntää, että mitähän toikin nyt taas tarkoittaa, ja kun kuuntelee näitä. Mutta mikä mua niinku ihmetyttää joissakin niissä teorioissa on se, että tuntuu siinä pohdinnassa on se, että tunnutaan käsittävän, niin kuin, että se aika olisi ikään kuin se olisi joku substanssi, joka niin kuin vaikuttaa asioihin. Ja nyt mä jäädyin, kun kaikki seuraa mua, mutta se niin kuin ihmetyttää mua, että minkä takia me voidaan havainnoida asioita, että niitä tapahtuu ja seuraa toisistaan, mutta miksi se edellyttäisi, että niiden taustalla on joku tämmöinen ns-voima kuin aika, joka on niin kuin täysin abstrakti, että miksi pitää päätellä sillä lailla? No niin, kiitos. Annetaanko Esa Soinin? Selvä, joo. No kysytäänpä Soinilta tähän vastausta, kun oli niin selvä kysymyskin. Kiitos. Olipa hankala kysymys, enkä mä siinä osaa kyllä vastatakaan, että mä luulen, että täällä on tässä suhteessa parempikin asiantuntijoita. Mun mielestä on ehkä pikemminkin filosofinen kysymys kuin mitenkään insinööritieteisiin kuuluva kysymys, tämä kysymys, että mä tässä tätä soihtua kyllä antaisin ehkä mun mielestä jos jollekin näistä fyysikoista, kuka ottaisi tämän koska mun mielestä mä en osaa ainakaan selittää sitä niin hyvin, että kukaan täällä ymmärtäisi sitä. Onko sulla tähän? Fenomenologi tietää kaiken. Ei todellakaan. Ja nimenomaan, jos filosofi yritän olla, niin siinähän nyt nimenomaan ei tiedä mitään. On koko filosofian lähtökohta Platonista alkaen, mutta erittäin hyvä kysymys ja tavallaan musta me ollaan ton teeman ympärillä tässä, että mitataanko me aikaa, tai lähdetäänkö me aikaa siitä, että se on mitattavaa ja joku semmoista, joka liittyy kelloon. Ja tämä on ihan järkevää ja kaikkea semmoista ja näin voidaan edetä. Ja toisaalta meillä on kokemusajasta ja silloin tämä jo siirtymä siitä, että meille aika ilmenee menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus. Ja sitten helposti otetaan se askel, että aika on. Ja sitten kun me asetetaan, että aika on, niin sitä tehdään joku, sanotaanko sitä substanssiksi tai joskin sellaiseksi, jolle me aletaan sitten pohtia jotain ominaisuuksia tai tällaisia. Mutta me voidaan yrittää pidättäytyä sillä tasolla, että se mietitään vaan, että näin se ilmenee ja ei tehdä siitä mitään niin kuin siinä mielessä. Objektia, jolle annetaan ominaisuuksia ja erotetaan ominaisuuksia ja näin edelleen. Ja tässä asetelmassa me ehkä koko lailla ollaan. Ja jos ajattelee sitä mun diasarjaa, niin siinä se jakauma siihen fysiikasta lähtevästä, jossa me helposti ollaan niin kuin miettimässä aikaa sitten tällä lailla tehden siitä, sanotaanko jonkinnäköinen substanssi, tai sitten siinä tavallaan Kantin kautta kulkevassa perinteessä, jossa aika on havaintomuoto tai jotain Anschauungsform, joka on ihan eri asia. Jos ihan lyhyesti kertoo sitä yhden anekdootin, joka mulle on tuttu, niin Kanthan prolegomeenassa
haastoi nämä ihmiset, jotka väittävät, että aika ja tila oikeasti on tuolla, ajattelemaan sellaista esimerkkiä kuin, että miksi ihmeessä vasemman käden hansikas ei mene oikeaan käteen. Ja sitten kun periaatteessa on näin, että mikä tahansa esine, jos se on pisteidenttinen, niin sen pitää peittää toisen tila avaruudessa. Vasen ja oikea käsi tai vasen käsi ja sen peilikuva on pisteidenttisiä, mutta ne ei täytä toisiansa avaruudessa. Ja Kant väittää, en minä, niin väittää, että tämän perusteella me voitaisiin luopua tästä naivista käsityksestä ajasta ja ajatella, että aika on pelkkä havaintomuoto. Tämmöinen haasto siellä. Joo, kiitos. Nyt ei näytä olevan käsiä pystyssä, niin jaha, siellähän on heti käsiä pystyssä. Tuomo. Ei, anteeksi, mä oon näin paljon äänessä, mutta ihan lyhyt kommentti siitä, että minusta tämä vanha tietosanakirjan otsikko Mitä, missä, milloin kuvaa niin hyvin sitä, että sellaiset ymmärryksen peruselementit asioille on, että pitää voida vastata kysymykseen mitä, missä ja milloin. Ja siihen me tarvitaan yksiselitteinen aika ja yksiselitteinen matka. Ajasta on tehty tämmöinen ongelma suuren, mutta matkasta ei ole samalla tavalla tehty, että se on jotenkin niin paljon sitten ilmeisesti konkreettisempi, että ei meillä ole matkan filosofiaa, että etäisyyden filosofiaa. Onko etäisyys se, miltä se näyttää, vai onko se jotain muuta? No, usein ne asiat ei ole sitä, miltä ne näyttää. Tässä vielä lisään tähän näiden havaintojen tulkinnoissa on niin tavattoman hyvä kommentti minusta. Tämä edesmenneen professori Raimo Lehden käsite luonnonlakien salaliitto. Että kun me mittaamme asioita, niin me saatamme käyttää mittaria, joka riippuu tästä tilanteesta samalla tavalla kuin mitattava suure. Ja tässä tyyppiesimerkki on tämä valon nopeus. Jos me mittaamme valon nopeutta atomikellolla, niin me saamme aina saman tuloksen muun muassa siitä syystä, että atomikellon käyntinopeus on suoraan verrannollinen valon nopeuteen. Et siitähän ei päätellä sitä, että valonnopeus on vakio, vaan siitä päätellään se, että se on suoraan verrannollinen atomikellon käyntinopeuteen. Joo, kiitos. No, tämä oli jämpti esimerkki. Aurililla oli vissi. Joo, niin tosiaan mä haluan käyttää tilaisuutta hyväksi, kun me ollaan saatu Matias, joka on niin kuin suhteellisuusteorian tietyllä tavalla puolesta puhuja tänne. Mä oon sitä kysymyksen, että mitä pitäisi tapahtua maailmassa, jotta sä luopuisit niin kuin uskomasta suhteellisuusteorian parhaimmuuteen. Ja sitten mä päätin, että varmaan se, että tulisi parempi teoria. Sitten me päästään niin kuin kriteereihin, että mikä on teorian paremmuuden kriteerit, mikä on mun yksi lempiaihe. No, nyt tulee mieleen keskustelu Emilio Pannarellan kanssa. Tai yksi hänen artikkeli, jossa hän kirjoitti, hän on Physics Essays-journaalin editori, hän sanoi, että hän keskusteli tämmöisen tunnetun fysiikan journaalin editorin kanssa, joka sanoi, että hän hyväksyy 80% artikkeleista, hylkää 10% sen takia, että ne on huonoja, ja hylkää 10% sen takia, että ei voi tietää, että ne on totta. Eli toisin sanoen, ne on erilaisia, lähtee eri postulaateista, niin ne hylätään. No nyt sitten kun katsotaan, mikä tämä arviointikriteeri on standardeissa journaaleissa, niin se on yksi kriteereistä on, se pitää olla koherentti standardin fysiikan kanssa tai se heitetään pois. Mä kysyn Matiakselta ja vaikka myös Juha Himangalta, että jos me unohdetaan tämä selvästi standardia teorioita suosiva kriteeri, että sen pitää olla koherentti standardin kanssa, niin mikä se kriteeri sitten pitäisi olla teorian paremmuudelle? Kaikki on samaa mieltä, että sen pitää antaa tarkat ennusteet. Mutta sen lisäksi, mikä sen pitäisi olla sen kriteerin? No niin, lähestymme hetkeä, jolloin kysymyksille ja vastauksille aletaan antamaan aikarajoja. Haluatko vastata? Sinut on haastettu. Oli minut haastettu, no selvä. No jos nyt asettaudun fenomenologian kannalle, niin
asetelma menee yksinkertaisesti niin, että fenomenologia ei teoretisoi, ei me välitetä teorioista, ei niin kuin tavallaan sikäli ole tarvitse. Mutta mä ymmärrän tuon sun huolen, siis sehän on ihan niin kuin suurikin ongelma, että tiede jollakin tavalla normalisoituu ihan ymmärrettävistä syistä, eikä enää niin kuin anna jonkin tietyn kontekstin ulkopuoliselle puheenvuoroa. Siis näin käy, ja musta näin olisi toivottavaa, että se olisi avoimempaa. Joo, kiitos. Ja sitten oli vielä viimeinen haaste, ja sen jälkeen alan käyttämään lyhyttä loppupuheenvuoroa. Joo, siis luulin, että tänään keskusteltaisiin ajasta, ja nämä puheenvuorot tässä oli monta mielenkiintoista puheenvuoroa siihen liittyen, mutta tämä on jotain niin kuin, aika toisenlainen kysymys, mutta siis mä uskon, että suhteellisuusteoria on totta samalla tavalla kuin uskon, että rokotteet antaa suojaa tauteja vastaan ja evoluutioteoria on totta ja ilmasto lämpenee ja nämä on ihan täysin tiedeyhteisön konsensuksen mukaisia kantoja. Siis se, että mä nyt sain pari piikkiä Pfizeria, mä luotan siihen, että ne on sen, niin kuin, mitä ne tutkijat kertoo tässä asiassa. En minä tutkijayhteisön ulkopuolisena jäsenä voi mennä asiantuntevasti kommentoimaan niitä. Mä luulen, että sinulla on sama tilanne, että ei sullakaan ole sellaista koulutusta. Sä et ole CERNissä koulutettu fyysikko tai siellä tee niitä, et ole sen alan aktiivitutkija, että sä voisit ottaa siihen tällä tavalla kantaa. No, tämä oli se napakka vastaus. No niin, tulee napakasti, mutta ei nyt jäädä sitten juupas eipäs keskusteluun, vaan koitetaan nostaa tähän vielä tämmöinen loppunousu. Esalla on pari minuuttia. Kiitos. Mä pyrin mitenkään debatoimaan Tuomas Suntolan kanssa, mutta kun hän kysyi, että minkä takia me nostetaan aika eikä matkaa, niin ainakin mun mielestäni yksi sellainen seikka siinä on se, että meitä ihmisiä harmittaa se, että me pystymme periaatteessa matkustamaan vaikka toiseen galaksiin, mihin tahansa tässä matkassa, mutta jumatsukka, me ei päästä mihinkään tämän ajan suhteen. Se on se, mikä se mun mielestä tekee, se, että aika tekee tästä niin kuin hankala. Saanko mä jatkaa vielä? Mutta sitten tästä yleisestä tilaisuudesta, että ehkä, mä en muista koska, 100 vuotta sitten C.P. Snow kirjoitti kirjan 2 kulttuuria, jossa hän suri sitä, että humanistinen ja luonnontieteellinen kulttuuri on haarautu, ei ne ymmärrä enää toisia. Mielestäni se on hirveän hyvä, että tämä sali täällä on erittäin yksimielinen. Eihän meillä mitään isoa riitaa ollut. Ei suhteellisuusteoria ole mikään lopullinen teoria. Se tulee korvautumaan ihan varmasti jossakin vaiheessa. Mikä se on, sitä mä en lähde veikkaamaan. Mutta sen mä tiedän, että on hyvä, että me pystytään puhumaan. Tässä maailmassa on ihan liikaa erimielisyyksiä, sitä tunnetta, että me ei ymmärretä eikä ainakaan kuunnella toisiamme. Täällä on kuunneltu ja kunnioitettu jokaista mielipiteitä, mikä täällä on. Siitä mä oon hirveän iloinen. Kiitos. No niin, kiitos Esa ja kiitos sinulle erikoisesti tilaisuuden järjestelystä ja muille alustajille ja yleisölle kysymyksistä. Ottaisin tässä nyt vielä yhden lyhyen asian esiin. Kun Kanttiin on viitattu ja Kantti aikanaan esitti nämä kategoriansa, jotka oli niin kuin vastaansanomattomia käsitteitä, että niitä tarvitaan ja ehdottomasti. Ja niistä oli vielä erikoisasemassa aika ja avaruus. Ja täällä on tullut paljon esiin tämä referenssi ja käsitteen ja mielen ongelma tälläkin kohtaa, niin on tosiaan erotettava se, mistä puhutaan ja miten ihminen sen asian käsittää. Sitten tuli hyvin esiin näitä eri tieteenalojen käsityksiä ajasta. Ja ehkä yksi aspekti on jäänyt pikkusen vähemmälle. On tämä kulttuurinen aspekti, että ainakin ajan mittaushan on hyvin institutionalisoitu toimenpide, että se on eri kulttuureissa kehittynyt ja siellä on pitkä hyvä tausta Levantista alkaen. Niin jossakin konferenssissa oli esimerkkinä se, että hopi-intiaanit osaa laskea 3 ja niillä on sitten mennyt nykyinen ja tuleva yllätys hopi-intiaaneillakin. Mutta kun matematiikka kehittyy, niin ajan kuvauskin voi rikastua, että tämä länsimainen valistuksen ajan absoluuttinen aikakäsityshän oli varmaan tulosta tästä matematiikan kehittymisestä. Onko kukaan eri mieltä? Voimme hyvin alkaa lopettaa.
viittaisin tässä vaan Intiaan. Sielläkin on hyvät aikakäsitykset, kommentoin sen Rudyard Kiplingin ja sanon, kaikella on aikansa ja mittansa, rajat tarkoin määrätyt aivan. Kiitoksia kaikille.